Päivää kaikille minunkin puolesta ja tosiaan poikkeuksellisesti nyt, kun meillä on tämmöinen aika takana, toivottavasti takana korona-aika, niin ilman valitettavasti halailua tai muuta menettelyä joudumme näin jäykästi tämän arvokkaan kunniamerkin luovuttamaan. Mutta tosiaan tasavallan presidentti on tänä päivänä joulukuuta 2019 antanut teille maatalousyrittäjä Marja Siskolanto Suomen valkoisen ruusun ritarikunnan ensimmäisen luokan mitalin kultaristeen. Tämmöinen mitalli. Tämmöinen ajatus oli, että nyt tämä kunniamerkki. Saat ihan itse peilata sitten kotona sitä, kuinka hienolta se näyttää. Kiitos. Palataan heinäkuun. Joo, kiitoksia kaupungille ja kaikille, jotka ovat olleet tätä merkkiä hakemassa arvostamisen tosi. Ja Paavo Kortentjärvi, vaikka tänne. Eikä Paavo on täyttänyt tässä taannoin pyöreitä vuosia ja halutaan muuttaa vähän valtuutettua pienellä lahjalla. Kyllä, lämpimät onnittelut Paavo. Olet tullut miehen ikään ja on sitten jotain pientä muistamista, joka on lukien tuo kaupungista. Jätään ne lapset sitten. Kiitoksia näistä, että on ihan mukava, kun tuota pyöreitä vuosia tulee täyteen, niin on tämmöisiä kantamisia sitten vielä kotiin saakka. Kiitoksia. Kaupungin
kaupunginvaltuuston kokous alkaa. Arvon valtuutetut ja kokousta seuraavat. Tervetuloa kokoukseen. Tällä kertaa tämä kokous pidetään täällä Kirsikampuksella. Ja ihan sen takia, että voidaan taata tarvittavat turvavälit osallistujille. Täällä saattaa olla hieman haasteellisemmat tämä olosuhteet esimerkiksi äänentoiston kanssa, mutta puhukaa niihin mikkeihin selvästi ja tarpeeksi kuuluvalla äänellä. Ja puheet pidetään niin kuin aina, tai puheenvuoron seisalta. Ja työjärjestykseen sen verran, että pykälän kaksi jälkeen YIT:stä tullaan kertomaan hyväolon keskuksen kuulumista. Me ollaan nyt täällä Pudasjärvellä ollaan eletty poikkeuksellisia aikoja juuri tämän koronan vuoksi. Ja tilanne on aiheuttanut monia haasteita niin kuntalaisille kuin kaupungin ja Oulukaaren virkamiehille ja työntekijöille. Tilanteiden ollessa päällä kriisiä on hoidettu asiantuntevasti ja nopealla aikataululla. Kiitän kaikkia virkamiehiä, työntekijöitä ja vapaaehtoisia toimijoita siitä, että asioita on hoidettu yhdessä ja hyvässä yhteistyössä. Kiitos kuntalaisille ymmärryksestä poikkeusolojen tuomien muutosten suhteen. Aina ei ole ollut niin helppoa, kun kaikki ei ole ollutkaan niin kuin aikaisemmin. Ja ainakin itse uskon siihen, että koronan mentyä ohi, olemme varmasti yhteisöllisempiä niin yksilöinä kuin kuntalaisina. Ja pykälä 1. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Suoritetaan. Teikka Aume. Aikalla. Aatea Auri oli ilmoittanut esteestä. Heikkilä Juha. Aikalla. Ikonen Eija. Olen. Kellonapi Juho. Paikalla. Kipinä Suvi. Paikalla. Koivula Marko. Paikalla. Kortetjärvi Paavo. Paikalla. Kouva Jorma. Paikalla. Huukasjärvi Tuula. Paikalla. Kälkeä Mari. Paikalla. Lantto Maria. Paikalla. Oenaskanuma Eero. Paikalla. Parkkiseniemi Hilkka. Paikalla. Puolakataho Urpo on ilmoittanut esteestä. Riekki Vesa. Paikalla. Ronkainen Onerva. Paikalla. Soronen Paula. Paikalla. Talalla Reijo. Paikalla. Tihinen Antti. Paikalla. Tihinen Paavo. On. Tykkyläinen Kari. Paikalla. Törmänen Anni Inkeri. Paikalla. Vainio Taina. Paikalla. Veivo Sointu. Paikalla. Vähäkoukus Kimo. Päyrynen Mirka. Paikalla. Ja varajäsenistä keskusta. Seppänen Kauko. Paikalla. Nivala Kaisa. Paikalla. Eli paikalla on 25 varsinaista valtuutettua ja 2 varavaltuutettua. Ja keskustelu laillisuudesta ja päätösvaltaisuudesta alkaa. Ja keskustelu päättyy. Kokous todetaan lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Ja pykälä 2. Kahden pöytäkirjatarkastajan valinta ja esityksiä. Valtuutettu Lantto. Kiitoksia puheenjohtaja. Esitän yhteensä pöytäkirjan tarkastajaksi valtuutettu Anni-Mikeri Törmästä. Kiitos. Ja valtuutettu Huukasjärvi. Puheenjohtaja, esitän yhdeksi pöytäkirjan tarkastajaksi valtuutettu Paula Suomi. Muita esityksiä ei ole, eli pöytäkirjan tarkastajiksi valitaan valtuutettu Anni-Mikeri Törmänen ja Paula Suomi. Pykälä 2 on loppuun käsitelty. Nyt tervetuloa YIT:n miehet jatkamaan kuulumista.
hyvää iltapäivää kaikille. Minun nimi on Janne Kittilä YIT:ltä. Toimin YIT:llä projektipäällikkönä tässä Hyvä Avun keskuksessa mukana tuota suunnittelua vetämässä. Ja minulla on tässä kaksi herraa tuotannosta mukana. Kertoa itse, ketä on. No niin, minun nimeni on Huulitalo Sami ja YIT:llä työpäällikkönä ja tuotanto vastuu tässä Hyvä Avun keskuksen työssä. Hyvää päivää. Stediuksen Niko, vastaava työjohtaja tässä työmaalla. Voidaan tämän työmaan pyörittämistä täällä tuolla. Katsokaa, onko se mikki päällä. Täällä vihreä palo. Nostetaan omaa volyymiä tarvittaessa. Mutta meillä on tuossa muutama dia. Kerrotaan lyhyesti, mitä tässä vajaa kuluneen vuoden aikana työmaalla on tapahtunut ja vähän mitä sitten tulema pitää. Elikkäs tuossa vajaa vuosi sitten elokuussa aloitettiin työmaalla louhinta sekä maanrakennustyöt, kun saatiin maisematyölupa. Varmasti kaikki paikalliset huomasivat, että siinä on melkoinen rekkaliikenne tuossa tontilla. Kalliota louhittiin kaiken kaikkiaan tuosta tontilta tuommoinen 10 000 kuutiota, eli varsin mittava määrä. Ja oikeastaan kaikki tuo louhe, mitä saatiin tästä kalliosta, niin se hyödynnettiin tuonne tontille täyttöihin. Sitä ei käytännössä ajettu pois ollenkaan. Sitten syyskuussa, kun varsinainen rakennuslupa saatiin, niin aloitettiin perustustyöt. Ja rupesi tuo rakennuksen muoto hahmottumaan vähän tuohon tontille. Sitten varsinainen pystysuuntaan rakentaminen, eli rungon nosto, alkoi tuossa lokakuussa näiden kaksikerroksisten osuusten osalta. Ja tuo runko valmistui tämän vuoden toukokuussa noin kuukauden edellä alkuperäisestä aikataulusta. Vaikka oli vähän poikkeuksellinen ja haastava talvi, niin silti hyvin työmaa pystyi pitämään aikataulussa kuin runkotyöt. Betonia tähän mennessä on käytetty työmaalla 500 kuutiota, ja sekin on ihan mittava määrä. Vaikka hirsirakennuksesta niin sanotusti on kyse, niin aika paljon perustuksia ja tuohon runkoon myös betonia mennyt. Sitten varsinaiset hirsiasennukset ensimmäisen loppuun osalta käynnisti tuossa tämän vuoden tammikuussa ja valmistuu kokonaisuudessaan sitten syksyn aikana. Ohi ajaessa kaikki varmaan on huomannut, niin rupeaa näyttämään jo hirsirakennukselta eikä tuollaiselta betonitikkumuodostelmalta, niin kuin se oli tuossa viime talvena. Hirttä tulee kaiken kaikkiaan kohteeseen tuollaiset 20 kilometriä, eli mittava määrä on tuota hirttä. Sitten vesikattotyöt aloitettiin tämän vuoden helmikuussa. Ja tällä hetkellä vesikattotyöt on viimeisellä loppuilla käynnissä. Ja kuulosti, että ne valmistuu nyt tässä ihan viikon sisällä, eli ollaan sääsuojassa kokonaisuudessaan. Tuo puutavarateollisuuden lakko viime talvena, se aiheutti pientä viivästystä vesikattoon puutavaratoimituksiin. Mutta onneksi kuulosti, että nekin viivästyksestä aiheutuneet lisääpäivät on saatu nyt kirittyä sitten kiinni. Niin kuin tuossa mainitsin aikaisemmin, niin talvikori oli työmaalle varsin haastava näiden vaihtelevien säiden vuoksi. Sitten mennään, että mitä sillä tällä hetkellä tapahtuu. Siellä on siirretty aika paljon sisätöihin ja työt etenee sisäpuolisilta osin maanvaraisten lattioiden teolla ja väliseinätöillä sekä sitten talotekniikka-asennuksilla. Eli siellä on alkanut sähkö- ja putkityöt sisäpuolella myös. Tässä on sitten kuvia. Tässä näkyy vähän eri työvaiheista. Vasemmassa kuvassa miehet levyttää tuollaista korkeaa aulaa, missä on sitten se
valosiirtari niin sanotusti tuolla katolla. Sitten oikeanpuoleisessa tuossa näkyy kakkoskerroksesta. Siellä on vielä tuota pomptelovatta lattia, niin sanotusti näkyy. Ei ole vielä lahdolla tullut. Mutta tämä hirsikunkoseinä on mukavasti ympärillä. Tässä näkyy sitten vasemmalla näitä kosteiden tilojen kivirakenteisia seiniä. Ja sinne on tehty. Oikeanpuoleisessa kuvassa näkyy nyt vähän tuommoista hiekkalaatikkoa vielä. Eli siellä viimeisillä lohkoilla niin on nuo lattian alle tulevien viemäreiden kaivantot käynnissä. Käynnissä ja tuota, alkaa sitten sinne lattiavalutyö. Tässä vasemmassa kuvassa näkyy kirjaston korkeaa aulaa. Tuolta lattiasta kattoon on, mitä tämä on, lähes 18 metriä. Varsin korkea aula, joka näkyy samoin tuossa oikeanpuoleisessa kuvassa. Tähän tulee sinne Kuusamon tielle päin korkea lasiseinä. No niin. Ja muutama sana työmaan kulusta vielä. Niin työmaa on edennyt hyvinkin aikataulun mukaisesti. Siellä niin kuin Janne tuossa mainittiin, että mekaanisen metsäteollisuuden lakko ja vesi kattotöitä vähän viivästytti, mutta nyt pojat on ajanut sen kiinni ja ollaan ihan jämtisesti aikataulussa. Tällä hetkellä työmaalla on 50 henkilöä töissä, mutta nyt kun sisävaiheen työt siitä kasvaa, niin se määrä tulee tuplaantumaan, että varmaan mennään siellä 100 henkilöä paikkeilla parhaimmillaan. Työmaalla ei ole sattunut tapaturmia. Työmaalla tehdään tällaisia työturvallisuustason mittauksia joka viikko. Ja niitä keskiarvo on 96,6%. Eli sillä prosentilla meillä on kyllä asiat ollut kunnossa. Pieniä virheitä on ollut, mutta on kovin. Työmaan vierailuja on vielä rajoitettu koronapandemian vuoksi. On me tästä saatu YYT-palkkalistoillekin muutamia kyläläisiä töihin. Ei taitaa ihan vielä 10 ollut, mutta jotka me vielä saadaan palkattua lisää. Ja tietenkin sitten unohtaa, että meidän suurempia yhteistyökumppaneita täällä, niin Kontiotuotehan siinä on tuolla massiivista virsitoimitusta meille tekemässä. Ja toinen suurempi on tämä kuljetuspudas. Tämä rakennustöiden lisäksi kaikkia työmaan kunnossapitohuoltotyötä, konepalveluita on heiltä saatu. Ja tietenkin sitten työmaalla, kun väkeä on paljon, niin kyllähän siellä käytetään myöskin kaikkia muuta palveluita, mitä täältä löytyy. Joo, sitten vielä muutama sana niin suunnittelun etenemisestä, kuinka on mennyt. Tuossa on aktiivisesti ja tiivisti käyttäjien kanssa vietty palavereita. Tässähän käyttäjäkunta on varsin laaja, että kaikki käyttäjät on saatu huomioitua mahdollisimman hyvin. Käyttäjäyhteistyö on edennyt varsin hyvin ja muutoksia jonkun verran on tullut siihen alkuperäiseen, mutta ne on ollut hyvin pienimuotoisia. Sitten yksi ihan merkittävä asia. Niin tämä Hyvä Olon keskus hyväksyttiin mukaan ympäristöministeriön pilottihankkeeksi rakennusten hiilijalanjäljen arviointimenetelmän koekäyttöön. Tähän pääsi mukaan valtakunnallisesti vain 15 rakennushanketta Suomesta. Tämä oli kyllä hieno juttu ja Pudasjärvi ja tämä Hyvä Olon keskus niin on ollut esillä tämän vuoksi. Niin useampaan otteeseen näissä ympäristöministeriön esittelyissä. Tuossa on pari tuommoista kaaviota. Lyhyesti kerron, mitä ne siitä tarkoittaa. Eli tässä vasemmalla on tämmöinen piirakkadiagrammi, ja se näyttää, että miten rakennusaikana syntyy näitä hiilijalanjälkeen vaikuttavia tekijöitä. Nyt tämän Hyvä-Olon-keskuksen osalta. Sitä lyhyesti kerron, niin runko on siitä tuon lähes 1/3, ehkä 32%.
sen jälkeen sitten tulee julkisivua, sitten tilaosia, jotka on sitten rakennuksen sisäpuolisia osa-alueita, esimerkiksi väliseinät. Sitten tuo oikeanpuolinen kaavio, niin siinä näkyy tuollaiset vaaleanvihreät pilaarit, ja ne on vertailuhankkeiden tämmöistä jakaumaa, eli paljonko muut hankkeet tuottaa näitä hiilidioksidipäästöjä. Ja tuo punainen viiva tuossa merkitsee sitä, että kuinka tässä Hyvä-Olema-keskuksessa sitten tämän rakennusosan osalta on päästy. Eli hyvästi jos kerrokin, maanrakennuksessa ollaan aavistuksen ylempänä kuin vertailuhankkeet, ja se johtuu siitä, että tässä on tämä rakennettava alue on varsin laaja. Tämä on osin yksi kerroksinen ja osin kaksi kerroksinen. Ja nämä vertailuhankkeet on tosi monesti niin kerrostaloja, eli rakennettava pohjan pinta-alan pieni. Ja siksi tässä ollaan tuolla vertailuarvojen yläpuolella. Perustuksissa ja alapohjassa ollaan hyvin lähellä näitä viitehankkeita. Sitten rungossa ollaan tuolla viitehankkeiden alareunalla. Mutta sitten kärkyy oikeastaan tästä hirsirakentamisesta, niin julkisivuissa ollaan sitten täällä aivan muiden vertailuhankkeiden pohjalla. Eli se osoittaa tämän hirsirakentamisen hiilinjukkauden niin sanotusti. Mutta muuten sitten noissa vesikatto, tilajako, tilapinnan ja muissa osissa, niin ollaan hyvin lähelle näitä muita viitehankkeita. Siinä oikeastaan meidän asiat. En tiedä teillä tämä enempää aikaa, mutta jos on kysymyksiä tuotannolle tai muuta, niin varmaan mahdollista esittää. No, kiitos. Ja hyvältä kuulostaa ja näyttää. Voi sitten kysymyksiä. Kuuluuko äsken? Ei oikein. Valtuutettu Meivo. Kiitoksia puheenjohtaja. Kauhean upealta kuulosti tämä teidän nasakka selvitys siitä, mitä tuolla tapahtuu. Kuulin voidakaan sitä melkein joka päivä ainakin yhden kerran ohi ja muutenkin. On ollut ilo seurata sitä toimintaa, miten se tuntuu menevän mukavasti ja juohdasti ja näppärästi. Eikä joku ihmisen kanssa puhuttiin tässä suunnitelmassa, että en edes huomata, että siellä tapahtuu jotakin. Ja nyt kun kuultiin ja nähtiin nuo kuvat, niin sehän tapahtuu sisäpuolella ja ulkopuolella vaikka mitä. Että hyvin osaatte tehdä hiljaisesti ja nätisti, ainakin minun mukaan. Sitten mukavalta kuulosti sekin, kun sanoit, vai sinäkin sanoit, että joku teistä, että myös nämä iso määrä henkilöitä, jotka siellä on töissä, niin tuovat käyttävät meidän kaupungin palveluja. Että te ette ole ihan omavarainen porukka siellä omilla eväillä, mutta käytte meidänkin paikassa asioimassa. Ja kaikki nämä tulokset, mitä kuultiin, niin oikein mukava. Ja sitten mitä meille on tämä kaupungin tekninen johtaja aina lähettänyt näitä raportteja siitä, että onko sattunut vahinkoja ja minkä verran, niin mulla on nyt vieläkin sellainen käsitys, että teillä ei siellä saatu työtapaturmia eikä vahinkoja ollenkaan. Pitääkö vaikutuksia? Mutta hyvää kesää kuitenkin teille kaikille. Joo, kiitos. Oliko vielä kysymyksiä tai kommentteja? En näe puheenvuoropyyntöjä, eli kiitoksia käynnistä ja hyvää kesää teille. Kiitoksia sinulle. Ja seuraavana pykälä 3. Teknisen johtajan virka ja kaupunginjohtaja on. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, tosiaan meillä tekninen johtaja on vaihtumassa, nykyinen viranhaltija on jäämässä eläkkeelle ensuuden puolella ja nyt on viety sitten tätä virantäyttöä eteenpäin. Saatiin kahdella hakukierroksella 24 hakemusta ja siinä on sitten teetetty 8 henkilölle ennakkotehtävä, jossa saatiin vähän lisää tavallaan tuntemusta ja käsitystä näistä hakijoista. Näiden hakemusasiakirjojen ennakkotehtävien perusteella
päätettiin 6 henkilöä kutsua haastatteluun. Haastattelut suoritettiin tässä samaisessa tilassa ja siinä oli myös hallituksen jäsenten lisäksi valtuutettu ja mahdollisuus osallistua mukaan. Muutamia taisi ollakin teistä. Siitä päästiin sitten eteenpäin niin, että 3 henkilölle teetettiin soveltuvuusarviointi. Ja tämän kokonaisuuden perusteella, kokonaisarvioinnin perusteella hallitus arvotti näin, että soveltuvimpana valittavaksi Janne Karhua esitetään 6 kuukauden koeajalla. Ja tämmöinen esitys on nyt tosiaan täällä pohjalla ja meillä siinä sen verran tuli tällä hakijalla kaulaa seuraavana olevia hakijoita, että ei päätetty varalla nyt esittää hallituksen valmistelussa ketään. Tämmöinen pohjaesitys on nyt se hallituksen osalta teillä täällä päätettävä. Kiitos. Joo, kiitoksia. Ja aletaanpa käydä keskustelua. Ja valtuutettu Lantto. Kiitoksia puheenjohtaja. Tänään olemme tekemässä tärkeää rekrytointipäätöstä koko kaupungin kannalta. Olemme valitsemassa teknisen alan taitajaa uutta jäsentä kaupungin johtoryhmään. Valinta on valmisteltu huolella ennakkotehtäminen ja haastatteluun, jonne jokaisella valtuutetulla on ollut mahdollisuus osallistua. Keskustan valtuustoryhmä on yksimielisesti kaupunginhallituksen esityksen takana ja kannattaa Janne Karhun valintaa tekniseksi johtajaksi. Kiitos. Oliko vielä puheenvuoropyyntöjä? Valtuutettu Rikki. Arvoisa puheenjohtaja. Nyt kuuluu. Joo, ei ole tuohon esitykseen. En ollut siinä hallituksen kokouksessa, jossa tämä esitys on tehty, mutta se on ollut yksimielinen ja asia on valmisteltu ihan ok. Mutta tämä haluaisin kysyä ilman kaupunginjohtaja, joka osin. Jo osittain viittasi, että me ei valita nyt varalle. Oliko yksistään se peruste, että ei ollut riittävästi pätevyys täyttäviä hakijoita, että ei voi varalle tämän tasoisessa virassa valita? Koska meillähän nyt on ollut pidemmän aikaa virassa, kun on valittu näihin avainvirkoihin, niin meillä on vaan muuten jäänyt, että ei ole valittu varalle henkilöä. Onko tämä ihan semmoinen meidän linja, ettei valita varalle vai? Koska tuossa joukossahan olisi ollut henkilöitä, jotka olisi pystytty siihen ihan kelpoisuuden ja kokemuksen perusteella varalle valitsemaan. Kaupunkia. Puheenjohtaja, valtuutetut. Tässä tätä kokonaisarviointia tehtiin kaupunginhallituksessa ja on aivan totta, että ollaan valittu myös varahenkilöitä aikaisemmissa vaaleissa. Tässä kohtaa, otetaan esimerkkinä, taisi olla kiinteistöpäällikövalinta. Jotta oikein muistan, niin siinä oli sama juttu, että sitten päädyttiin siihen, että ei esitetä varalle henkilöä. Että tässä kokonaisuus ja kokonaisarviointi oli sen suuntainen, että nähtiin, että nyt oikea valinta kaupunginhallituksen valmistelun pohjalta kohdistui sitten tähän kyseiseen hakijaan, ketä tässä nyt esitetään. Ja tämmöinen arviointi siinä oli meillä pohjalla ja päädyttiin tämmöiseen ratkaisuun. Mutta näin varmasti on, että hakijajoukko oli hyvin laadukas ja varmasti hyvin tasaväkisiä hakijoita, muitakin siellä sitten jonkunlaisen matkan päässä oli olemassa, mutta näin me ajateltiin tätä valintaa tässä, kun valintaa valmisteltiin. Ja haluaako kaupunginhallituksen puheenjohtaja tätä vielä täsmällä? Joo, ihan tämä on niin rauhallisen ja pitkän harkinnan tulos, että varalle ei valita, että mitään sellaista linjausta, että meidän virkoihin ei varalle tulla jatkossakaan valitsemaan, niin sellaisen linjausta ei ole tehty. Mutta sen verran ylivoimainen oli tämä Janne Karhun tähän tehtävään virkaan, niin näin hallitus sen sitten lähti.
Kiitos ja valtuutettu Saranen. Kiitos puheenjohtaja. Tätä perussuomalaisten valtuustoryhmä on yksimielisesti tämän Tanja Karhun kannan valittaa. Kiitos. En näe enää pyydettyjä puheenvuoroja, eli päätän keskustelun ja mennään päätösesityksen. Kaupunginhallituksen esitys. Valtuusto valitsee teknisen johtajan virkaan kokonaisarvioinnin perusteella soveltuvimpana Janne Karhun. Viran täytössä noudatetaan 6 kuukauden koeaikaa. Ja keskustelu päätösesityksestä alkaa ja päättyy ja hyväksytään esityksen mukaisesti. Ja pykälä 4. Talousarvion toteutuminen 31.3.2020 ja kaupungille. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, meillä maaliskuun lopuun talousarvion toteuma noudattelee aika lailla aikaisempien vuosien vauhtia ja siellä ei sillä hirveän isoja yllätyksiä tuon osalta nyt ole, että näkyy tuo teknisen toimen osalta tämä heidän laskutuksien tulo myöhässä sitten palvelukertymästä ja samantyyppisiä hurjia prosentteja siellä on aikaisempinakin vuosina. Se tässä tietenkin on syytä huomioida, että tähän maaliskuun lopun tilanteeseen, mitä tämä nyt koskee, niin sisältyy vain parisen viikkoa meidän korona-aikaa, Suomen valtion poikkeuslainsäädännön voimassaoloaikaa. Ja tämän poikkeusajan taloustilanteen kehittyminen on sitten toisen näköinen. Hyvin varmasti tiedätte, ja nyt kun tullaan sitten puolivuotiskatsaukseen, niin siinä alkaa näkyä sitä näkymää, miten se heijastuu kuntatalouteen. Kuitenkin niin, että ei siellä mitään semmoista mullistavaa ole näidenkään poikkeuskuukausien aikana. Enemmänkin se vaikutus tulee sitten viiveellä talouteen ja oikeastaan kaikki ennusteet ja ajatukset on vielä arvioita tässä kohtaa ja minkälainen on se totuus ja toteuma sitten koronan vaikutuksesta, niin se paljastuu myöhemmin. Ehkä hieman on lieventynyt ne pahimmat arvelut ja ennusteet ja ennakoinnit siitä talouskehityksestä täällä Pudasjärven alueella meidän kunnassa. Tietenkin osaltaan sitä auttaa se, että hallituksen julkaisema tukipaketti kunnille oli kuitenkin kohtuullisen hyvä. Meillähän nyt tämän hetken ennusteet on, että tänä vuonna verotuloennusteessa niin parisen miljoonaa tulisi semmoinen monttu koronan aiheuttamana. Ja nyt sitä paikkaamaan kuitenkin ollaan jo saamassa tuo 1,5 miljoonaa euroa tälle vuodelle valtionosuuksiin ja verotuloihin korotusta, mikä julkaistiin tämä tilanne viime viikolla. Sitten on vielä yksi semmoinen 0,5 miljoonaa erä, joka saadaan myös tälle vuodelle, joka tosi sitten vähentää seuraavien verotuloja. Eli tavallaan on sitten rasitteena siinä vuonna 2021. Tämän hetken arvio on semmoinen kohtuullinen, mutta joka tapauksessa, kun katsotaan sitten vuoden päästä tämän kuluneen vuoden tilinpäätöstä, vuoden 2020 tilinpäätöstä, niin siinä tulee näkymään sitten tämä valitettava kokonaistulos siitä, että kiistatta ja väistämättä meillä esimerkiksi sote-menot on kasvanut niin Oulun kaaritoiminnassa kuin sitten varsinkin tuolla sairaanhoitopiirin toiminnassa. Sinne ei sellaisia kompensaatioita ole ainakaan tällä tietoa tulossa, että ne nyt auttaisi sitä taloustilanteen heikentymistä, kun väistämättä on tehty aika mittavia varautumistoimia. Samaan aikaan on peruttu näiden viranomaistoimijoiden toimista alkuun kiireettömän hoidon aikoja, mutta sitten tämä koronatilanne on heijastunut siihen, että myös kuntalaiset, kansalaiset itse ovat peruneet sellaisia aikoja, jotka kyllä sitten niin kuin väistämättä on siellä tulevaisuudessa edessä kasvavana hoidon tarpeena ja aiheuttaa myös sitten lisäkuluja. Ja osa tästä vaikutuksesta tulee näkymään jo vuoden 2020 tilinpäätöksessä, mutta varmasti heijastusvaikutuksia on pidempään. No sitten tämä yleinen taloudellinen tilanne.
tilanne, niin kuin tiedetään, niin tämä on ollut hurja shokki yritystoiminnalle ja tietenkin vähän toimialasta riippuen minkälainen shokki, mutta kokonaisvaikutus on sekin merkittävä ja tulee sitten kaikenlaisen verotulokertymän kautta heijastuu tuleville vuosille. Tässä varmasti nyt tasapainolla ja ehkä seuraavinkin moneenkin pykälään sopii semmoisena arviointina nyt koko Suomen tilanteesta, niin kuin Kudasjärven tilanteesta, että me tullaan nyt tasapainoilemaan elvyttämisen ja sopeuttamisen välimaastossa siten, että tästä kriisistä päästäisiin mahdollisimman järkevästi ja pienin vaurioin eteenpäin ja ylöspäin. Jos tehdään liian kovia sopeuttamistoimia, liian kovia leikkauksia, liian kovia säästöjä, me osaltaan hiastetaan sitä toipumista taas toisinpäin, jos elvyttäminen on liian runsaskätistä, avokätistä ja otetaan lainaa, niin kunnat kuin valtio, niin ne lainat on joskus vai jossakin vaiheessa maksettava takaisin ja voi myös sitten tulla tietyllä tavalla talouden ylikuumenemista tai niiden tukirahojen ajautumista semmoiseen yritystoimintaan ja semmoiseen toiminnan tukemiseen, joka ei olisi yhteiskunnan kannalta järkevää. Että tässä ollaan isoja asioita äärellä koko valtakunnassa ja yritetään Kudasjärvellä pysyä kanssa ajan tasalla, että mitä kannattaa ja mitä pitää yhdessä tehdä. Ja siihen me nyt päästään teidän kanssa, valtuutettujen kanssa, tämän 3 kuukauden tauon jälkeen, mikä tähän väkisellä tuli. Toki kesälomaa nyt tässä kanssa pyritään viettää välissä, mutta näiden talousasioiden ja toiminnan suunnitteluun liittyviä asioiden kanssa hyvinkin tarkkaan sitten syksyllä aletaan teidän kanssa käymään läpi yhdessä valtuustoseminaareissa, hallituksen kokouksessa, työryhmissä, että mitä tehdään tulevaisuuden osalta. Me tuossa edellisessä kaupunginhallituksessa päätettiinkin jo tälle viikolle, itse asiassa torstaina kokoonnutaan kaupunginhallitus ja johtoryhmä ja laitetaan niitä askelmerkkejä kohdalleen nyt sitten tulevalle syksylle, että miten toimitaan ja mitä toimenpiteitä tehdään ja minkälaista ulkopuolista, mahdollisesti ulkopuolista asiantuntija-apua vielä käytetään siinä työssä hyväksi. Mutta tämä työ on tässä nyt vasta sitten alkamassa ja sen vuoksi tähän maaliskuun lopun tilanteeseen ei paljon enempää ole kerrottavaa. Kiitos ja keskustelu alkaa. Ja päättyy. Kaupunginhallituksen esitys. Valtuusto merkitsee asian tietonsa saatetuksi. Pykälä 4 on loppuun käsitelty. Pykälä 5. Arviointikertomus vuodelta 2019. Ja tarkastusvaltakunnan puheenjohtaja Juha Heikki. Arvoisa puheenjohtaja, tässä käydä arviointikertomus viime vuodelta läpi. Kaikki tämän arviointikertomuksen tiedot perustuvat tähän tilinpäätösasiakirjaan, tilastokeskuksen tilastoihin tai Kuntaliiton tilastoihin tai henkilöraporttiin tai näihin tietoihin, mitä viranhaltijoilta on saanut. Taloudellinen tulos viime vuodelta on luvalla sanoen 3,5 miljoonaa tappio. Kumulatiivista ylijäämää meillä on vain 2,5 miljoonaa jäljellä. Mutta on kaupungissa tapahtunut myös hyviä asioita. Jos talous on mennyt huonosti, niin toiminnan kannalta on tapahtunut myös
hyviä asioita, esimerkiksi yhteisöllisyyden lisääntyminen. Viime vuonna järjestettiin aika paljon tilaisuuksia meidän Pudasjärvi-teeman puitteissa ja ne saivat suuren suosion. Henkilöstöpuolella on tapahtunut myös positiivista kehitystä ja se ennen kaikkea tarkastuslautakunnassa, koska olemme useampana vuonna asiaan kiinnittäneet huomiota, niin näitä asioita on luotu korjaamaan. Strategisissa tavoitteissa on kyllä jäätynyt siitä, mitä strategiassa on tavoitteet. No, tämä asiahan todettiin jo viime talven syötteenpä, että lukuja tulee muuttaa jonkin verran, että ne olisi realistisempia. Asukasluku vähenee, syntyvyys on kaikkien aikojen alhaisin, vain 55 lasta syntyvyys. Eikä työpaikkojakaan ole syntynyt aivan toivotun mukaisesti. Verotuloja ei kertynyt viime vuonna niin paljon kuin odotettiin. Ja osittain tämä johtuu myös siitä, että meidän koulutuspuolella on semmoinen tilanne, että meidän yli 15-vuotiaista ihmisistä tai henkilöistä 36% ei ole todennut toisen asteen koulutusta. Ja tämähän näkyy siinä, että meidän verotettava tulo jää aika alhaiseksi eron noin 10 500 euroa vuodessa ja efektiivinen veroaste jää 13%. Siirrytäänpä sitten tässä asiassa eteenpäin, niin tässä nyt on alakoulu taas näitä ihan lakisääteistä tekstiä, mitä on. Tässä pitää olla tarkastusvaliokunnan kokoontama lautakunta, kun tähän uudistui viime vuonna puolet, tuli uusia jäseniä. Ja eli uusi voimi jatkettiin omia. Ja sitten hallinto-toimi otetaan käsittelyyn tuossa. Siihen kuuluu yleishallinto, elinkeinojen edistäminen, valtuusto, hallitus, lautakunnan ja valiokunnan. Ja tässä arviointikertomuksessa näitä lukuja, mitä minä esitän, ne esitetään vähän erilaisessa muodossa kuin aikaisemmin. Aikaisemmin esitettiin könttäsummia, mutta tarkastuslautakunnassa ajateltiin, että näiden lukujen palastelu pienempiin arvoihin ja näihin niin selkeyttää paremmin tilannetta ja antaa paremman kuvan valtuutetulle siitä, mihin meidän rahoja käytetään. Yleishallinto eli hallintotoimiin käytetään rahaa noin 536 euroa per asukas. Ja sitten näistä hallintotoimen näistä tavoitteista, niin valiokunnat, ne ovat kiinnittäneet paikkansa tässä meidän päätöksentekojärjestelmässä valmistelevassa roolissa. Ja meidän kannalta siinä se on toiminut ihan hyvin, mutta osallistumisaktiivisuus voisi olla hieman parempi. Ja sitten yhteistoiminnasta Oulun kaarihan on meidän tärkein yhteistyökumppani. Ja se tuotti meille viime vuonna 65 miljoonaa euroa lisärahoitusta.
se on 600 000 palkkojen harmonisointimaksu. Muuten en lähde käymään noita lukuja, täällä on aika paljon tietoa tästä, mitä mikin meille maksaa siellä, mutta tuota, kustannukset siellä puolet on nousseet aika reilustikin. Siellä puolella meillä on työsarkaa aika paljon ja ainakin koulukaaressakin on tarkoitus ollut ja sopeutustoimenpiteitä tehdä, että kuinka heitti ja millä mallilla tällä hetkellä ovat siellä. Ja Pudasjärvi on isäntäkuntana ympäristö- ja eläinlääkäripalvelussa. Lupaprosessit etenivät nopeasti ja sitten eläinlääkärin resurssi on ainakin tällä hetkellä riittävä. Ja Oulun kaupungin järjestämä maaseutu on toiminut hyvin ja siinäkään ei ole ainakaan näin viljelijän kannalta mitään muuttumista. Muhoksen kunnan järjestämistä lomituspalvelusta sen sijaan on tullut negatiivista palautetta, että ei ole riittävästi ammattitaitoisia lomittajia saatavilla. Ja tämä näkyy tietenkin viljelijöiden jaksamisessa. Ja sitten kehittämistoiminnasta, niin sehän kehitys, uusi kehitysyhtiö aloitti viime vuoden alussa. Ja elinkeinojen edistämiseen Pudasjärvellä on ainakin tarkastuslautakunnan mielestä panostettu voimakkaasti. Eli 259 euroa per asukas vuonna 2018 on ollut tilastokeskuksen tietojen mukaan. Vertailukunnissa, jotka on 5000-10000 asukasta, niin panostukset ovat noin 63 euroa. Ja lähikunnista Suomessa on esimerkiksi 81 euroa. Eli niillä on satsaukset huomattavia. Toivottavasti ne tuottavat myös tulosta. Työllisyyspalveluihin käytetään noin 175 euroa per asukas. Eli yhteensä tämä 1,4 miljoonaa. Sitten sivistys- ja hyvinvointitoiminnasta. Niin koko toiminta-alue alitti talousarvion 280 000. Sitten kun puhutaan koulutuksesta, niin puhutaan paljon isommista summista asukasta kohti sen summa, mitä koulutukseen ja näihin käytetään, mutta en käy niitä yksityiskohtaisesti läpi, koska ne löytyy täältä. Tähän varmaan kaikki ottaa hyvin tarkoin näihin perehtyä. Oppimisympäristöt meillä on kyllä hyvät ja ajantasaiset ja varmasti aika huippuluokkaa niin suhteen elinvoimaa valittamista ja tulevaisuuteen sen suhteen kuin lähtee. No, Oulun seudun koulutuskunta yhtymä alijäämälasku oli nyt 128 000, talousarviossa oli varauduttu saatukainen, mutta kuitenkin se lasku oli huomattavasti pienempi kuin viime vuonna. Ja sitten, jos siirrytään tänne tekniselle ympäristötoimintaan, toimintakatteen alueen kateet liittyy noin 35 000 euroa. Ja suunnitelman mukaisia kiinteistöalaskirjauksia ei ole tehty, vaikka meillä on tavoitteena se, että vuotuisesti niitä tehtäisiin 800 000-1 200 000, mutta
taloudelliset tulokset viime vuosina eivät ole antaneet siihen mahdollisuutta. Ja sitten purkukustannuksiin käytettiin 837 000, eli se käytettiin tähän keskuskouluun ja kommunaalisiin ja rakennusten purkamiseen. Ja sitten näin sivukyläläisen kannalta harvillinen asia oli, että nämä lietteisijoituspalat suljettiin kaikki. Mutta niin kunto oli päässyt siihen jomaan, että niitä ei enää tiedettä voinut painaa, mutta siihen myönnettiin 40 000 määrä. Mutta sitten tämä meidän iäisyysasian jätehuolto, josta on vuosia puhuttu, niin se toimii aivan erinomaisesti. Jätehuollon piirissä on 92% taloudellisista, mikä on aivan omaa luokkaansa tässä Oulussa. Siinä vaiheessa, kun kiertokaari ja muu aloitti, niin jätehuollon piirissä oli noin 40% taloudellisista. No sitten liikenneväylistä on tullut kyllä aika reippaasti palautetta, yleisöpalautetta, ja se on päätetty nostaa tähän raporttiin. Liikenneväylien ylläpidosta tarkastuslautakunta arvioi, että työn laatu ei ole ollut strategialinjauksen mukaista, ja sivutyön teiden kunnossa pitää ei ollut kaikilta asianmukaista, ja se rajoittuu tietenkin tietyille alueille, esimerkiksi Mölehdenkylässä päin, ne on toiminut aivan loistavasti. Ja ruokapalveluista sitten on meillä on jäänyt ilmanalle talousarvio. Ja paikallisiin elintarvikkeisiin on käännetty 30 000 euroa. Kaikkia elintarvikeostot on 650 000, joka on, tai siis tuo 36 000, on 4,6% sitä kokonaisuudesta, ja meillä tavoitteet on tuolla 10% luokkaa ollut, että marjojakin ostettiin vain noin 800-700 euroa, ja ainakin täällä mainitaan, että tavoitteista on jäänyt heikon tarjonnan takia niin paljon saavutta. Ja sitten tuolla ruokapalvelun puolella henkilöstömenot on kasvanut jonkun verran vuodesta 18. Siellä on iäkästä porukkaa. Se aiheuttaa sitten limoilijan, että siellä on sitten eläkäytymässä porukkaa. Ja siihen lisäksi tuolla teknisellä puolella on tietenkin suurena rasitteena on purettavat kiinteistöt. Niitä on aika paljon tällä hetkellä. Ja kun Lääväkeskus valmistuu, niin TK-verkeksetä monta käyttöä, sieltä tulee aika reippaasti lisää sinne. Ja jos vastaanottokeskus loppuu, niin sieltä jää myös tiloja tyhjilleen ja kustannukset pyörii, mutta ja ei tule. Ja sitten näistä talouden arvioinnista, niin tuossa noin verotulot toteutuivat 94,7% eli 274 000 puolemmin kohotettiin, mutta kuitenkin 659 000 paremmin kuin vuotta aiemmin.
ja valtio-osuuksia tuota, saatiin hieman enemmän, mitä odotettiin. Ja sitten varausten ja kehittämisrahaston tuloutuksen jälkeen tilikauden alijäämäksen jäi 3 960 000 euroa. Ja sitten lainoista on puhetta. Kunnan lainat ovat tällä hetkellä 22,3 miljoonaa euroa, kun meillä kohta aikaisemmin oli 25,4 miljoonaa euroa. Eli lainamäärä on 4,98 euroa per asukas. Tilinpäätöksessä 2018 edellisen tilikausi ja liian on yhteensä 6,98 miljoonaa tilikauden 2019 tuloutuksen lisäämisen jälkeen ylijäämä on 2,558 miljoonaa euroa. Tämän hetken tasetilanteen perusteella ei ole lainkaan tarvetta esittää talouden tasapainottamista. Tarkastusvaltakunnan näkemyksen mukaan tiukka talouskuri on välttämätön ja talouden tasapainottamisohjelman kiireellinen valmistelu on jo toteutettu. Konsernitilinpäätös on alijäämäinen 3,285 000. Yhteiset maailmassa kaikki se alijäämä, mikä tuli. Ja lainakannan muutos on 8 miljoonaa euroa siitä. Kassa mittavuus on huomioon verran. Viime vuonna se oli 48 päivää ja edellisenä vuonna se oli 45 päivää. Tässä on nyt tehty tämmöinen erottelu näistä konsernin kuuluvista yhtiöistä, tuollainen pieni yhteyttä tuollainen tavalle, joka on käyty läpi. Siinä on niiden omistusosuudet ja näiden tietojen perusteella niin suuri osa tekee +/-0 tulosta poikkeuksena Pudasjärven Lanto Oy, jolla talous on kunnossa ja sillä on uusi lämpövoimala tuossa, joka on otettu käyttöön tämän vuoden puolella. Siellä näyttäisi asiat olevan ihan hyvällä mallilla. Ja sitten näillä muilla on tosiaan +/-0 tuloksia. Tässä nyt on vuokratalot. No, vuokratalosta voi mainita sen verran, että omistaa 337 vuoden asuinhuoneistoa. Siellä on hieman alijäämä, mutta taloustilanne on parantunut huomattavasti. Ja vuokrausaste on erittäin korkea, jossa on 6,2%. Ja uusia asuntoja on sillä rakenteettuun keskustelua. Ja sitten tämä Pudasjärven teurastamo-luopu, josta kaupunki omistaa 57% osuutta. Ja talous on kyllä plussalla, mutta kehitys on siellä polkinut hankalalla paikallaan, että vaatii varmaan uudistuksia, mutta en tiedä, onko kaupungilla rakennuksia. Tässä on vielä näitä muutakin konsernin
kuuluvia yhteisöjä pystyttä, niin nyt kiinnitän tässä huomiota. Mutta sitten tässä, että tarkastuslautakunta toteaa, että valtuusto on hyväksymässä talousarviossa konsernille asetetut tavoitteet velkaantumisen suhteen tai omavaraisuusasteen suhteen, vuosikatteen poistosta ja suhteellisen velkaantuneisuutta eivät ole toteutuneet niitä osia. Siinä on toimimisen varaus. No, riskien hallinta ja konsernin sisäisen valvonta, se on asia, joka on järjestetty. Niistä käytiin läpi jonkun verran, että yksi mittarihan siellä on tämä, paljonko näitä valituksia päätöksistä tehdään, niin niitä ei nyt lukumääräisesti ole käytettävissä, mutta ei kovinkaan paljon päätöksiä valituksen päätöksistä tehdä. Siltä osin riskiä on myös kunnossa. Ja tässä tämmöisenä kevennyksenä voi sanoa, että tekniselle puolelle voi antaa sitä krediittiä, että siellä oli riskien hallinnassa valmistautunut myös pandemiaa, mitä ei muiden toimialojen osalta löytyy riskien hallinnasta. Ja sitten siirrytään henkilöstön puolelle. Ja siellä ainakin tarkastuslautakunta näkee positiivisena sen, että määräaikaisia työsuhteita on vakinaistettu ja jaettuneet. On päästy ketjuuksista eroon. Asia on siltä osin kunnossa. Ja henkilöstösuunnittelun kannalta olisi tärkeää varautua työvoiman poistumaan. Lasten kaupungista on 10 vuoden aikana jäämässä eläkkeelle tai pyöräelämästä pois 108 henkilöä, josta 67 on sivistys- ja hyvinvointitoimista. Siellä todellakin on syytä varautua. Henkilöstöraportin mukaan toimialoilla käyvänä kehityskeskustelu on 56,9%. Kaupungissa on käytöstä yhteinen kehityskeskustelu omakunta HR-järjestelmässä ja kehityskeskustelu talvella. Ja tietenkin jos kehityskeskusteluita käydään noin 60%, on siinä vielä hieman parantamisen varaa, koska ainakin tarkastuslautakunnassa uskotaan, että säännöllisillä kehityskeskusteluilla saadaan paljon positiivista aikaa. Ja työterveyshuollon kustannukset olivat tuota viime vuonna 160 935 €. Mutta siinä oli positiivista se, että kustannuksista yli puolet syntyvät ennaltaehkäisevistä työterveyshuollon käynnöistä. Keskimäärin kaupungin työntekijöillä oli sairauspäiviä 11,53 päivää vuodessa. Valtakunnan tasolla liikutaan 17 päivässä. Lyhyet sairausolot päivät ovat lisääntyneet viime vuonna merkittävästi. Ne on palannut sille normaali tasolle, koska 18 oli jotenkin poikkeuksellinen vuosi, jolloin ei ihmiset sairausolta paljon ollut. Lisäksi on 72 henkilöä, ei ole ollut yhtään sairausloman päivää. Minun sairausajan palkkamäärä on 709 000. Ja sitten oma palkkavelkaa on tilinpäätöksessä 1,4–6 miljoonaa. Ja sitten näissä työpaikkaselvityksessä on todettu, että
ja työtaakan, työmäärä ja työtahtisen lisääntyminen ovat merkittävin riski työssä jaksamiselle. Eli siinä sitten johtaminen viranhaltijoiden rooli korostuu valtavan myötä, että ylitöitä ja näitä ei pääse kertymään niin paljon, että vaan tietää ajallaan ja sillä missiin. No tässä on näistä 7 kohdassa arvio edellisten arviointikertomusten suositusten toteutumisesta. Ja tässä nyt on tämä hirsikampuksen näistä elokirjoitettu, minkälaista tietoa, että miten tämä vuokrausjärjestelmien niin käytännössä pellon siitä oli joskus kuljettu lausuntoon. Se olisi jossain vaiheessa ihan hyvä sala. Ja sitten nyt on muissa lähiruokahommissa ja tai paikallista ruokahommissa, niin on, on palkattu lähiruoka-asiantuntija. Tarkastusvierolautakunta ja mielenkiinnon valottamaan uusia avauksia tällä rinnalla. Tarkastuslautakunta tästä on 17, josta hallitus pyysi myös tarkastuslautakunnalta selvitystä vuosi sitten, että mitä tarkoitettiin, ja me tarkoitetaan lähinnä sitä, että asioita pitäisi tulla suunnittelumäärärahoja lisätä, että nyt pääsi paremmin suunniteltuna ja valmistettuna tulla sitten päätettäväksi, että pysyttäisi paremmin niissä raameissa, mitä valtuusto antaa. Että tässä nyt on muutamia esimerkkejä, missä ei ole pysytty lähellekään siinä, mitä on alun perin odotettu. Ja sitten valtuustoseminaaria, onko se nykyään järjestetty paljon tietenkin koronapandemia ohistaminen totaalisesti. Mahdollisuus oli järjestää niitä, mutta se, että me niitä kanssa järjestettäisiin riittävän ajoissa, että asioilla ei olisi liian kiire tultava päätöksenantaessa. Että valtuutettuna pitäisi päästä perehtymään huolellisesti ennen päätöksentekoa. Ja sitten muita havaintoja on. Me käytiin läpi myös luottamusmiespalkkiot ja matkakulut ja nämä, mutta niissä nyt jonkun verran tuli korjattavaa, mutta ei kovin suuressa määrin. Sidonnaisuusilmoitukset puuttuu 14 henkilöllä ja pääasiassa ne on ympäristövaltakunnan muista kunnista olevilta jäseniltä, että en muista ihan tarkkaan, onko nyt tänne tulosta valtuutettu, mutta luottamusmiestä Jouksen puolitus. Ja sitten näissä nytten, kun tätä tilinpäätösasiakirjaa valmistelette ja laitatte ja ohjeistan tarkastuslautakunnan puolesta niin, että talousarvioon tai tilinpäätöksen tai talousarvion nähden, jos tulee poikkeamia plussaa tai miinusta, niin me haluttaisiin niistä jonkun monen sanallinen selvitys, mistä nämä johtuu, koska se on asiallista tietää ja helpottaa paljon meidän hommia siinä mielessä, että me jäetään kaivelemaan ja pähkäilemään, mistä mä nyt voisi johtua, että pyytämään lisää selvityksiä. Ja muutamalla sanalla niin pystyy kohtuullisen selvittämään, mistä nämä johtuu. Missä yleensä tulee siihen aika leppäätäkin yrityksiä.
jotka meitä ainakin kiinnostaa tietää, mistä ne on. Ja sitten näitä viranhaltijoiden ja luottamushenkilöiden vastauksia tiedusteluun, viesteihin ja puheluun, siinä on edelleen parannettavaa. Suositusten mukaan vastaus, asiallinen vastaus tulee saada asioiden kahden viikon kuudessa tiedustelun jätettyä. Se koskee niin puheluita kuin sähköisesti viestiä. Tämä asia on erityisesti käsitelty koulutuksissa seuraavalla kertaa. Tapa oikein, jolla tuntuu, että ei ole asia kohdalla. Sitten tämä on nimenomaan tämä meidän Kudasjärvi-hanke, niin sen puitteissa järjestämme. Tapahtumat saavat suuren suosion ja kansalaisten oma toiminta. Saamme suuren kiitoksen tarkastuslautakunnalta. Osallistumisaktiivisuudesta. Ja lisäksi kuulemistilaisuuksia järjestettiin aika monta varsinkin teknisellä puolella niin hyviä kuulemistilaisuuksia muuta. Ja sitten on ollut hyviä hankkeita myös sivukylien vesiosuuskunnalle varautumissuunnitelmatekkoja, että nekin on nyt kutakuinkin ajan tasalla, koska lopullinen vastuuta niistä pitäisi olla kuitenkin kaupungin ja viime kädessä, että asiat on kunnossa. Ja sitten on tämä yhteenveto ja kokonaisarvio. Toiminnalliset tavoitteet on tilikaudella olennaisilta osin saavutettu. Tilikauden alijäämä muodostui 5 miljoonaa euroa, vuosikatteeksi muodostui miinus 0,4 miljoonaa euroa. Vuosikate ei riittänyt poistoihin, verotuloja kertyi 4,7 miljoonaa euroa ja valtionosuuksia 1,5 miljoonaa euroa edestä vuotta enemmän. Toimintakulut kasvoivat 0,7 miljoonaa vuodesta 2018. Suurin kasvu oli palvelujohtoissa 0,8 miljoonaa euroa ja muissa toimintakulussa 0,3 miljoonaa euroa. Henkilöstökulut laskivat 2 miljoonaa euroa edelliseen vuoteen verran. Investointeihin käytettiin nettona 9,7 miljoonaa euroa, mikä ylitti talousarvioon noin 1,7 miljoonaa euroa. Kertomusvuoden taloudellinen tulos oli kehittynyt tappiolla myös talousarvioon. Kumulatiivinen ylijäämä on enää 2,6 miljoonaa euroa, ja kaupungin talous ei sitä tällaista talouden suunta. Tilinpäätöksen ja toimintakertomuksen pohjalta tarkastusvaltuutettu edellyttää kaupunginhallitukselta sitä johtavilta virkamiehiltä tarkkuutta ja huolellisuutta erityisesti talousasian seurannassa ja kaikessa toiminnassa sekä ajankohtaista raportointia valtuutettu. Ja sitten vähän tulevaisuuden näkymistä. Kaupungin nyt käynnistys olevien investointien valmistuttua perusasioiden kunnossa. Peruspalveluiden toimintaympäristöt ovat toimivat ja ajanmukaiset. Tulevaisuudessa investointia pitää harkita tarkoin tai jäädyttää kokonaan. Ylijäämä on kaupungin taseessa 2,6 miljoonaa euroa. Todennäköisesti tämänhetkisen ongelmien korona- ja uutantuminen seurauksena kuluvan vuoden tulos kääntyy negatiiviseksi ja ylijäämä on syöty.
niitä talouden tasapainottamiseen suunniteltu 1,3% säästötavoite on tarkastusvaliokunnan mielestä arvioitella uuden. Sitten vielä tuo, että ei niin huonoa asiaa, että ei ottaa hyvääkin. Korona on tietenkin vaikeuttanut paljon toimintaa niin kaupungissa kuin muuallakin, mutta korona on tuonut positiiviset vaikutukset. Pitää hyödyttää kaupungin kehittämisessä ja toiminnassa maksimaalisesti. Nyt me on saatu hyviä kokemuksia etätyöstä ja näistä palavereista, ei tarvitse kulkia. Siitä tulee säästöä jo. Myös koulua on käyty etätyönä. Siinäkin niitä mahdollisuuksia, mitä hallitus tulevaisuuteen antaa, niin siitä hyödyntää maksimaalisesti. Ja lisäksi paikalliset firmat osaavat. Nyt oli haastateltu minun toimintatavalla korona-aikana. Paljon vittaampaa kuin normaalia, kun muuta on ottanut ja maailman kaupasta kesken. Ihmisten aktiivisuus on lisääntynyt huomattavasti. Toivottavasti se näkyy kaikissa muissa toiminnassa positiivisesti. Että aktiivisuus on ainakin paljon muuta takaisin. Kauniita ympäristöjä on paljon. Sitten tänä kesänä näkyy sen. Ja sitten tarkastuslautakunta esittää lämpimän kiitoksen kaupungin henkilöstölle ja luottamusmiehille hyvästä yhteistyöstä. Nyt saa kysyä, jos kysyttävää tai kommentoida. No niin, kiitoksia. Minäpä tässä muutama, vähän jaottelen ja itsekin muutama sana sanoa. Ensinnäkin kiitos puheenjohtajalle ja tarkastuslautakunnalle. Tässä kun raapustelin noita asioita, niin ensinnäkin tämä kertomus on tosi selkeä. Ja vaikka totta kai meillä on paljonkin korjattavia asioita, mutta kuitenkin tuo, niin kuin tuo lähestymiskulma on hyvin positiivinen ja semmoinen rakentava, että oli miellyttävä lukija. Sitten ihan muutama asia, mitä mä sieltä itse tuossa poimin. Eli tämä varmaan mikä on nyt tärkeintä, yksi tärkeimmistä, eli lautakunta ohjeistaa valtuustoa seuraavasti. Valtuuston tulee keskittyä talouden kuntoon saamiseen ja velkaantumisen pysäyttämiseen. Se jäi tulla sanomaan. Joo. Eli tuo on just, mikä ainakin itseäkin pysäytti, vaikka me kuinka paljon nyt puhuttu, ja onkin puhuttu siitä, että nyt aletaan laittaa taloutta kuntoon. Ja niinhän me aiotaan tehdäkin, mutta se on se ihan ykkösjuttu, että meillä on hyvinkin tilanne on vielä oikaistavissa, että meidän pitää siihen nyt laittaa kaikki paukut. Sitten toinen niin positiivinen asia, just mikä puheenjohtajakin sanoi, eli tämä isojen investointien niin valmistuttua, niin nämä perusasiat on meillä kunnossa. Vaikka ollaan kovasti jouduttu investoimaan ja rakentamaan uutta, mutta siinä on semmoinen, mikä näen itse tärkeänä, on just tämä, että meillä on nyt terveet tilat ja monessa muussa kunnassa tai kaupungissa tämä on vielä eessä. Ja toinen huomio, mitä mä sieltä otin, tämä on myös hyvinkin positiivista, on tämä, että kaupungin imago on hyvä. Että varsinkin ulkopuolelta, miten ihmiset ajattelee ja katsoo, että meillä on siinä vaan vähän tuotteistamista, että kerrotaan positiivisia asioita tästä meidän kaupungista. Ja lopuksi vielä tuo henkilöstöraportti oli myös kyllä mukavaa luettavaa, että vaikka meillä tosiaan on paljon asioita, mitä pitää vielä tehdä paremmin ja näin, mutta ollaan menty eteenpäin kyllä, että se on mukava kuulla. Ja seuraavana on kaupunginjohtaja, aletaan sitten käymään keskustelua. Pysy Juha siellä, niin jos on pysynyt. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut. Kiitoksia tarkastuslautakunnan puheenjohtajalle tästä yhteenvedosta ja tämän arviointikertomuksen osalta samat kommentit pätee kuin aikaisempinakin vuosina, että on kyllä hyvä, kattava, rakentava ja teräviä ja paikalla olevia huomioita sisältävä raportti kyseessä ja ilman muuta kaupunginhallitus taas tälläkin kertaa tulee tämän hyvin huolella käsittelemään ja tuolla virka
henkilöiden kanssa johtoryhmässä ja muuten käsitellään sitten niitä konkreettisia toimenpiteitä, että näitä huomioita ja kehittämiskohteita jää eteenpäin, mitä täällä nostettu esille. Ja just pyritään sitten hyvinkin nopeasti niitä sitten korjaamaan niiden osalta, mihin on mahdollisuus nopeasti edetä. Tämä lokakuun loppuun mennessä hallitus näistä sitten raportoi ja tuo sen käsittelyyn valtuustoonkin tiedoksi tämän asian. Meillä käytännössä päähuomio tulee lähikuukausina. Tässä jo on todettu se keskittymään tuohon tarkastuslautakunnan pääesitykseen valtuustolle, eli talouden kuntoon saattaminen on agendalla numero yksi, ja sitä tullaan tekemään niin kaupungin puolella kuin Oulunkaaren puolella. Tämä on tosiaan valitettavasti tämä korona nyt peruutti ne meidän, olisiko niitä ollut joku puolenkymmentä valtuustoseminaaria, mitkä oli kalenteriin laitettu tähän kevään aikana. Muistaakseni meillä oli johtoryhmälle, oliko peräti 8 päivää varattuna, ihan siis kokonaisia työpäiviä siihen, että me olisimme kaikki käsitellyt läpi niitä. Sitten valmistelua juurikin näihin seminaareihin, jossa olisi sekä talouden tasapainottamista että strategian päivittämistä, niitä liian haasteellisia strategialukuja olisi laitettu kuntoon. Eli kaikki se työ on nyt edessäpäin ja sitä aletaan tekemään tässä kohti syksyä mentäessä. Ja minusta positiivista on tietenkin se myös, että Oulunkaaren osalta on tämä omistajapoliittisen työn käynnistymisen, talouden tasapainottamistyön käynnistymisen silläkin puolella kautta tulossa ihan konkreettisia asioita, joilla myös sitä Oulunkaaren taloutta pystytään vähän viemään siihen suuntaan, että paremmin meidän rahoitusrahkeet riittää. Tässä varmasti on monia asioita, joita täytyy vielä terävämmin ja jäntävämmin vie eteenpäin. Ja kaupungin palvelujen osalta ja Oulunkaaren palvelujen osalta, kaikkien lakisääteisten palvelujen ja muiden kuin lakisääteisten palvelujen osalta, niin tämmöinen taloustilanne, mihin kaupunki on ajautunut, niin tarkoittaa sitä, että täytyy hyväksyä niin meillä virkahenkilöillä, kun täällä luottamushenkilöilläkin se, että on olemassa palveluja ja palvelutasoja, joista täytyy myös pystyä tinkimään. Että meillä on jossakin kohtaa ja paljon hyvät palvelut ja ainakin niin, että liian hyvät palvelut suhteessa siihen rahoituspohjaan. Ja ne on tiukkoja, kovia päätöksiäkin sitten, mitä joudutaan tekemään. Valitettavasti niitä nyt on edessä. Että tästä ei ole pelkkää niin kuin ruusua, mannaa ja mukavaa tulossa, vaan että on tiukka syksy ja tiukka vuosi, varmaan 2021kin, että osa niistä päätöksistä ja valmistelusta osin menee ehkä sitten sille puolelle. Ja tämä tavallaan tämä epätasapaino, mikä nyt tuloja menee välillä on, niin se ei oikeene, niin kuin se on todettu meidän valtuustoseminaarissa aikaisemmin, että se ei oikeene yhden kuukauden tai puolen vuoden valmistelulla, vaan se on pitempiaikainen prosessi. Ja tietenkin kuntakentän tilanne kokonaisuutena on huolestuttava, niin kuin julkisen talouden muutenkin, että minä uskon, että osin saamme kyllä apuja sitten myös tuolta valtiovallan puolelta, koska liian moni kunta on tässä tilanteessa ja edelleenkään mitään lakisääteisiä velvoitteita ei meiltä ole pois otettu. Jos rahoja ei ole niiden velvoitteiden täyttämiseen, niin sehän on aika lailla mahdoton yhtälö sitten. Mutta positiivisella mielellä, niin kuin tässä arviointikertomuksessa on todettu, ja haetaan niitä vahvuuksia, mitä meillä täällä on. Ja minäkin näin niitä vahvuuksia siinä, että yksityisiä investointeja on saatu merkittävässä määrin Pudasjärvelle nyt viime aikoina. Ja näyttää tosi hyvältä se tilanne koronasta huolimatta, mitä niitä on tulossa edelleenkin ja suunnitteilla. Meillä on tosiaan kaupungin maine ja imago tuolla maailmalla niin tässä lähialueella kuin kauempanakin niin positiivinen ja myönteinen ja kehittynyt kovasti oikeaan suuntaan. Ja vaikka tosiaan väestö vähenee ja meillä on varsinkin ne tilastokeskuksen ennusteet synkänkin näköisiä, niin kummasti vaan lapsien määrä on viime vuosina lisääntynyt tuolla palvelujen piirissä. Ja lapsien määrä ihan konkreettisesti pudasjärveläisinä asukkaina, vaikka syntyvyysluvut nyt toki antaa viitteitä siihen, että tämä on tämmöinen muutaman vuoden positiivinen kehitys, joka valitettavasti ehkä kääntyy toiseen suuntaan. Mutta tämäkin auttaa kuitenkin näkemään niitä positiivisia mahdollisuuksia tulevaisuudessa ja
ja palvelujen kehittämisen mahdollisuuksia aina siinä tilanteessa, kun nähdään, että meillä on täällä kaikkia ikäluokkia ja ikärakenne on kehittynyt myönteiseen suuntaan. Vaikka se ei olisi pysyvää, niin se kuitenkin antaa hyvän pohjan sitten tulevalle kehittämiselle ja uskoa sille, että niin kuin nähtiin nyt aikaisempien vuosien investoinnit palveluihin ja palvelujen kehittäminen, mikäpä muu sai aikaan sitä, että Pudasjärven lapsiperheitä muutti, niin tätä samaa työtä täytyy osata nyt tasapainoon, talouden tasapainoilun ohessa tehdä, että me ei nyt käännetä sitä kelenkaan niin päin, että Pudasjärvi alkaakin näyttäytymään paikkakuntana, johon ei kannata muuttaa, jossa ei kannata lapsiperheen asua. Lapsissa ja nuorissa on kuitenkin myös Pudasjärven tulevaisuus ja sen takia niin täytyy osata tehdä viisaita päätöksiä, mutta tämä arviointikertomus omalta osaltaan ja tarkastuslautakunnan arvokas työ auttaa meitä siinä työssä. Kiitoksia. Sitten kaupunginhallituksen puheenjohtaja Törmänen, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja ja arvoisat valtuutetut. Talouden hoito on kaupunginhallituksessa ja johtoryhmän työssä priorisoitu ykkösasiaksi. Koronan vuoksi talousohjelman laatiminen on viivästynyt ja valtuustoseminaarit jouduttu perumaan. Tarve sopeuttamistoimiin ei kuitenkaan ole vähentynyt, ehkä päinvastoin. Sitten muutamia nostoja tästä tarkastuskertomuksesta. Täällä kiinnitettiin huomiota siihen, että tarvitaan uutta kaavoitusta omakotitaloon asumiseen, jos halutaan tavoitella uusia kuntalaisia ja väkiluvun nousua. Ja nyt tänä kesänä on jo Nivankangas ja Rinni tarkastelussa. Näin olen ymmärtänyt, että oppilaitosyhteistyötä on yliopiston kanssa ja oliko muitakin yhteistyökumppaneita, niin tässä työssä on mukana. Sitten tämä perusopetuksessa oppilaiden määrä, niin se on noussut ja se on positiivinen asia. Työikäisiä ja heidän perheitä on muuttanut kuntaan. Ja talouden tasapainottaminen ei onnistu aivan niin suoraviivaisesti kuin jotkut konsultit neuvoo, että lasten palveluista siirretään varat ikäihmisten palveluihin ja se on siinä. Eli joudutaan tarkastelemaan todella monipuolisesti talousasiaa. Sitten se, että kaikki työikäiset tarvitsevat vähintään toisen asteen tutkinnon, niin siitä havainnosta voi todeta, että Pudasjärven osana yksiköllä on runsaasti työtä myös muiden kuin nuorten kouluttamisessa. Ja uusi laki ammatillisesta koulutuksesta antaa siihen monipuolisesti uusia mahdollisuuksia. Nämä kannattaa täällä kyllä täysimittaisesti hyödyntää. Ja se, mistä kaupunginhallitus joutui vähän kyselemään lisävinkkiä tarkastuslautakunnalta, mitä tarvitaan näiden isojen investointien suunnittelusta, niin tämä näyttää nyt kiteytyvän suoraan suunnittelumäärärahaa. Ilmeisesti ei taitettu arviointikertomuksessa mainita, mutta itselläkin se tuli tässä kohdassa mieleen. Eli josta pieni harjoitus on jo tämän vuoden talousarviossa suunnittelumääräraha investointiohjelmassa, niin sen varaaminen käytännössä, niin se auttaa siinä tavoitteessa, että kaikki nämä investointiohjelmaan tulevat investoinnit olisivat huolella harkittuja, suunniteltuja ja sen kautta budjetissa pysymiset olisivat paljon nykyistä varmempia. Ja näin investoinnit olisivat paremmin sekä virkamiesten että luottamushenkilöiden suunniteltavissa ja taloushallittavissa. Tätä toimintatapaa kannattaa tulevaisuudessa vahvistaa. Hankintojen kilpailuttamisesta on keskusteltu kaupunginhallituksessa muutamaan otteeseen ja mietitty näin, että jos itse kilpailuttaminen, eli mitä ollaan ostopalveluna hankkimassa, millä ehdottomilla laatuvaatimuksilla ja miten kilpailuttaminen kaiken kaikkiaan ajatellaan toteuttaa, tulisi kaupunginhallituksessa päätettäväksi, eikä vain kilpailuttamisen lopputulos ja kokonaistaloudellisesti edullisemmista tarjouksista päättäminen, niin se tuottaisi laajempaa ajattelua kaupungin kohtuullisen suuriin ostopalvelukustannuksiin. Nämä päällimmäisenä
kiitos tarkastuslautakunnalle perinpohjaisesta työstä ja hyvistä havainnoista. Ja näiden kautta kaupunkimme edelleen kehittyy. Kiitos. Kiitos. Ja sitten valtuutettu Manto. Kiitoksia puheenjohtaja. Kiitos tarkastuslautakunnalle erittäin selkeästä arviointikertomuksesta. Huomionarvoista on, että väkiluvun vähenemistä ei ole saatu pysäytettyä. Vuonna 2019 syntyi 55 lasta. Pudasjärven yhtenä strategisina tavoitteina on tarjota parhaat lapsiperheiden palvelut. Oppimisympäristöt ovat hyvät ajanmukaiset. Pudasjärven väestöstä puolet asuu Siikotyylillä. Arviointikertomuksessa todetaan, että teidän kunnossapito ei ole kaikilta osin asianmukaista. Pudasjärven laaja pitäjä on erittäin tärkeää pitää tiet kunnossa myös Siikotyylillä. Oulunkaaren tuottamien palvelujen kustannukset ovat nousseet merkittävästi. Kustannusten nousun hillitsemiseksi toimintatapoja pitää tarkastella kriittisesti, miettien miten voisimme kehittää taloudellisesti laadukkaita toimintoja. Tarkastuslautakunta on suositellut jo 2017 käymään keskustelua valtuuston roolista isompien investointien suunnittelussa ja taloudellisen raamin antajana. Investointien pitää pysyä annetuissa raameissa, suunnitelmien pitää olla tarkempia. Keskustan valtuustoryhmä kiittää tarkastuslautakunnan puheenjohtajaa ja kaikkia tarkastuslautakunnan jäseniä hyvin selkeästä arviointikertomuksesta. Tarkastuslautakunnan esitykseen talouden kuntoon saattaminen ja velkaantumisen pysäyttäminen. Tämä on meidän kaikkien tärkein yhteinen tehtävä. Kiitos. Kiitos ja valtuutettu Leivo. Minä en ole valmistellut mitään tuollaisia hienoja puheita, niin kuin kollegat ovat tehneet. Minä olen vaan kerännyt tätä ennen aikanaan ja nytkin vapisuttavasta paperista. Jumalle olen kertonut, että aina kun minä saan tämän, niin minä vapisen ja katson sen yhteenvedon ja sitten ne korjautuvat, että mitä tulee joko omaan valiokuntaan tai omaan hallintokuntaan tai vaikka itseenkin. Ei täällä semmoisia saa mainitakaan. Vuosi vuodelta tämä tarkastuskertomus saa minun mielestä selkeämmän ja helpommin luettavan ja helpommin tämmöisen epämatemaattisenkin ihmisen ymmärtää, mistä on kysymys ja mistä puhuttiin. Tässä vaiheessa jo kiitän sinua Juha tarkastuslautakunnan puheenjohtajana ja lautakunnan jäsenen suuresta vaivannäöstä, mikä olette nähneet ja tehneet, kun olette tämän laatineet. Kuten sanoin, en ole valmistellut minkäänlaista hienoa puhetta, ja sitä paitsi kollegat puhuvat sellaisia hienoja ja hyviä asioita, joihin minä sekä keskustalaisena että yksityishenkilönä yhdyn ihan täysin. Mutta minä luettelen täältä, sä kauhistutko tuossa ryhmässä kokouskunnasta, minulla on 7 asiaa. Nämä ei ole kysymyksiä, mutta muutamia asioita, joita minä heräsin miettimään, kun minä tätä tuolla aurinkopaisteessa olen lukenut ja vähän illasta iltaiselle. Ensinnäkin, kun tässä on tämä heti toinen sivu tässä, kun puhutaan kuntastrategiasta, niin me ollaan pantu kovat tavoitteet silloin aikoinaan. Väkiluku 10 500 työpaikkaa ja 100 000 yritystä. Niin tarkastuslautakunta, teillä on muuten hienot sananvalinnat vaikeillekin ja korjattaville asioille, niin on vähän nätisti tämän sanonut, että ehkä on hyvä muuttaa näitä tavoitteita realistisemmaksi tähän päivään. Ja moni kuntalainenkin tätä sanoo. Ja nyt meillä puhutaankin jo järjestrategiasta. Tämä on hyvä asia. Sitten oli kysymys siitä, että kun minä tykkään, että sivukylät ovat justiin samassa asemassa, kun on tämä puheen alustakin. Tietenkään kaikkia palveluita ja juttuja ei voi sinne samalla järjestää, mutta kohdella pitää tasapuolisesti ja tasa-arvoisesti. Oli kysymys sitten teistä tai rakentamasta, onkin ihan sama mistä. Niin täällä on tällainen kohta, kun maan hankinnassa ja kaavoituksessa on syytä kiinnittää huomiota tonttimaan laatuun ja sijaintiin. Sehän on tosiasia, niistä hänen ei lisää, että haluttaisiin rakentaa mihin, vaikka tännekin, kun ei ole hyviä tontteja. Sitten kun täällä on näitä vastaavasti vapaa-ajan asuntojen rakennuslupia myönnettiin 29 huoneistolle ja vuonna 18 40, niin tämä jäi mua mietin, että mikä se tämä ulotus on, koska
minä olen sitä mieltä vapaa-ajan asunut pitää saada normaaliksikin taloudellisia asunnoksi. Se on tulevaisuutta. Sitten täällä on tämä minulle oli vaikea paikka lukea tällaista tekstiä, että hyvinvointivaliokunta on kokoontunut 12 kertaa ja keskimäärin 6,3 jäsentä paikalla. Elinympäristövaliokunta 11 kertaa ja 7,5 jäsentä paikalla. Ja yhteisöllisyysvaliokunta 11 kertaa ja 6,5 jäsentä paikalla. Kannattaako sanoa mitään, että tiedätte varmasti mitä minä ajattelen tästä, tätä hyvinvointivaliokunnan lukua. Mutta tässä hyvinvointikertomuksessa kauniisti, tai tässä kertomuksessa kauniisti kehotetaan, että kun luottamushenkilö lähtee ehdokkaaksi ja kun hänet valitaan luottamushenkilöksi ja kun hänelle annetaan luottamustehtävä, niin se pitää ottaa sitoutuneesti ja tosissaan vastaan. Ja se tarkoittaa suomen kielellä, että kokouksiin pitää osallistua. Ja pätevällä syyllä voi olla poissa ja jos on mahdollista, niin varajäsen paikalle. Tai joku syy ilmoittaa, että ei pysty osallistumaan. Tämä on minusta, minä sanoisin aika itkeästi, kun mä sanoisin, että se on alaspäin katsomista, jos ei tulla kokouksia päättämään kuntalaisten yhteisistä asioista. Ja minusta se on äänestäjien aliarvioimista. Jos joku äänestäjä antaa mulle äänensä, niin se kuvittelee ainakin ja haluaa, että minä hoidan hänen asioitaan olemalla kokouksessa paikalla. Ja jopa sanomassakin siellä jotakin. Niin minä kyllä yhdyn teidän pyyntöön siinä ja kehotuksen, että tulkaa ihmeessä kokouksiin, jos aiotte suorittaa velvollisuuden. Sitten täällä sanotaan näin, että tarkastuslautakunnan näkemys on, että sovittujen palveluiden laadusta ja järjestämisestä pidetään kiinni. Tämä kohta värisytti minua sen takia, kun tässä sanonko kaupunginjohtaja, että josta mannaa ja omenaa ja ihanaa helppoa mansikkaa koko ajan tarjolla, että palvelut muuttuu ja palvelujen saanti saattaa heikentyä. Mut minä aina lasken näitä, on olemassa lakisääteiset hommat ja tehtävät kaupungilla ja kunnilla, ja niihin pitää löytyä rahat ja toiminta ja tekijät. Sitten on niitä tärkeitä tehtäviä, jotka on lähes lakisääteisiä, tai tarpeellisuudelta on lähes lakisääteisiä, mutta ei ole lakisääteisiä. Sitten on niitä sellaisia, joita on annettu ihmisille vähän, mutta kun on ollut rahaa ja kun on ollut mahdollisuutta. Tässä kohtaa minä olen kirjoittanut, että onko pakko tarjota kaikkia mahdollista. Eli pitäisi lähteä sieltä hännästä kylmän rauhallisesti. Nyt tullaan siihen talouteen, mistä nämä kollegat äsken puhuu hienosti. Että pitää säästää, pitää miettiä, pitää suunnitella ja pitää vielä kerran suunnitella, onko mikä on tarpeellista. Niin lähteä hienovaraisesti ottaa niistä, jotka ei ole äärimmäisen tarpeellista, toiminnoista ja muista asioista pois. Työllisyyspalveluihin, täällä on sanottakin paljon, kun mennessä 175 euroa per asukas, eli yhteensä 1,4 miljoonaa, ja vähän mietitty, että onko näillä hankkeilla muilla tarpeellisuutta, niin tässä kohtaa mä sanoisin tämmöisen, että ja samalla kun puhutaan näistä opiskelijoista ja koululaisista, että koulutustaso on heikko ja muuta, työllisyyspalvelujen kautta muuten tuetaan tätä koulutuspuoltakin, ja hankkeet auttaa sitten näitä pitkäaikaisia ihmisiltä, että ei ole niin. Se, vaikka se tuntuu, että menneekö ne pilipalihommiin ne rahat, ei ne mene ne rahat pilipalihommiin. Tässä samassa yhteydessä minä kiittelen kans tätä kehitysko-ohjelta. Se on tehnyt hienoa upeaa työtä purasemusten yrittäjien eteen. Täällä oli vielä muutama. Onko tullut Juha 7? Sitten se... On tullut. No niin, minä sanon vielä kaksi 7 kappaletta. No, pari asiaa. Tällainen asia, jota on pohdittu keskustakin porukoissa, mutta ainakin minä olen henkilökohtaisesti vastuu tästä, mitä seuraavaksi sanon. Että kun paljon puhutaan siitä, että me odotetaan me valtuutetut, että viranhaltijat valmistelee hyvin asioita, säästötoimenpiteitä ja just näitä suunnitelmia ja ynnä muuta tärkeitä isoja ja pienempiäkin asioita. Me odotetaan, että meille tulee ne valmisteltuna, totta kai, näin se pitää olla, hyvin valmisteltuna, perusteltuina. Mutta jos alkaa tuntua siltä meistä valtuutetuista, että me emme saa näitä asioita, niitä ei tule ja me tiedetään, että niitä on. Kuka meidän on käskenyt heittäytyä mökiksi ja sanattomuksi ja kysymys, typeriksi, jotka ei osata esittää kysymyksiä. Meidän pitää silloin miettiä, että mikä on tämä problema ja perustella itse ja mennä viranhaltijaksi, että nyt valmistelet meille tämmöisen asian ja tämmöisen tehtävän me sulle annamme. Meidän pitää saada siihen vastaus ja esitys, jotta me päästään huitelemaan, että rahaa panna sinne maailmalle eikä muu. Tämmöisen idean mä tässä esitin.
Sinä Juhahan sanoit, että tämä pitää hyvin lukea. Minä olen ainakin lukenut tänään niin kuin ollaan voi. Okei, minä en kiusaa teitä tämän enempää, mutta tässä on muutamia ajatuksia, vähän pari ideaa ja esitystä. Mutta vielä kerran suuret, suuret lämpimät kiitokset kovasta raadollisesta työstä. Kiitos. Kiitos ja valtuutettu Kouma. Kiitoksia puheenjohtaja. Nyt kuuluu. Tuota, ihan hyviä nostoja ja paljon hyviä asioita, mutta tietysti aina huomio kiinnittyy niihin meillä huonosti oleviin asioihin, joka on meidän suomalaisten perintapa. Ja talous, niin kuin on sanottu moneen kertaan, ja talouden tasapainottaminen meillä on edessä. Ja me olisi päästy hyvin noihin talousarviotavoitteisiin, joista Oulunkaari, jos meillä on ollut budjetissa, eli 1,6 miljoonaa, sanotaanko investoinnit 1,7 miljoonaa yli nettoinvestoinnit, se tekisi jo sen yli 3,5 miljoonaa, ja tällä verotulot ei alle, mikä oli hyvin hankala arvio tämän viime vuoden osalta, niin kuin todettiin, kiittää valtiovalta näiden kertynä muutosten vuoksi. No, sitten tämä koulutustaso, se on vakava asia ja meillä on pakko tähän osaa toimintaan ja oikeita linjoja, mitkä vetävät meidän oppilaat ja työllistävät myöskin sitten tänne Pudasjärvelle, niin se on elintärkeä meille. Kiinteistöjen alaskirjaukset, niitä ei pystytty tekemään, se on huono asia, lisää tulemassa, niin kuin tarkastuslautakunta totesi. No sitten tuo lainan kanta, 4098 euroa per asukas. Valtakunnan keskiarvo on 3360 euroa per asukas. Eli nyt me on menty sille väärälle puolelle ja jokainen tietää sen, että velka on joskus maksettava, niin kuin tällä tarkastusvaltakunnan puheenjohtaja totesikin. Mutta tämä nyt vaatii meiltä sitä jokaiselta ryhtiä ja sitten kun vaikeita päätöksiä tulee, niin meidän on oltava valmiita niitä tekemään. Se tarkoittaa tiettyjä leikkauksia ja niin edelleen, mutta niin, nehän selviää tästä meidän ohjelmasta myöhemmin. Ja sitten pitkältä perältä olevana, niin tuo oli erittäin hyvä huomio, että tiet ovat surkeassa kunnossa ja en tiedä, tuleeko Pudasjärvellä valtiovalta toimestakaan tänä vuonna yhtään kilometriä uutta asfalttia, mutta saataisiin esimerkiksi soratiet liikennöitä vaan kuntoon, niin kyllä niistä pärjättäisiin. Okei, paljon kiitoksia. Kiitos ja valtuutettu Kipinä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ja niin kuin edellisetkin on, niin haluan myös kiittää tuosta selkeästä tekstistä, raportista, joka on kuntalaisten kannalta erittäin tärkeä. Eli sitä pystyy lukemaan mahdollisimman moni. Ja se on niin kuin se, mitä toivoisin myös niin kuin muuallekin näihin teksteihin, että se olisi mahdollisimman selkokielistä. Koska se pitää ajatella aina, että kaikki pystyy lukemaan sitä ja ymmärtämään ne asiat niin kuin ne on. Eli siitä erityinen kiitos kyllä. Ja nyt minulla on myös muutama asia, mitkä niin kuin nousi esille. Ja tuossa on nyt tuo noussut ammattikoulu ja aikuisten se kouluttamattomuus. Niin se on tärkeä asia ja ammattikoulussa onkin nyt ollut aika paljon viime vuonna ainakin oli ihan aikuisia opiskelijoita. Eli siis se on varmaan semmoinen muuttuva trendi. Mutta kun me puhutaan nyt näistä talouden tasapainottamisasioista, niin meillä pitää myös muistaa se, että kaikki erityistukea tarvitsevat ihmiset tarvitsevat sitä tukea ihan oikeasti. Ja monesti ne, jotka jää kouluttamattomaksi, niin he kuuluu siihen ryhmään, joka tarvitsee sitä tukea vähän enemmän kuin toiset. Ja se tarkoittaa, että silloin pitäisi olla myös sitä rahaa siihen puolelle, että me tuetaan niitä opiskelijoita, niitä oppilaita. Ja tätä minä haluaisin vielä tuoda esille, että niin tärkeää, ja minä olen kyllä samaa mieltä, että tietenkin talous pitää saada kuntoon. Eihän se, niin kuin, että se on aivan selvä asia. Mutta kun me tehdään niitä päätöksiä, niin pitäisi muistaa ajatella pitkän tähtäinen katse olla siinä asiassa ja niitä ennaltaehkäiseviä tukitoimia myös säilyttää, ettei kaikkia viedä pois. Eli ne on kumminkin niitä asioita, jotka sitten kantaa, että kun meillä oppilaat, eli jos pikkulapset saa sitä tukea ajoissa, niin silloin
se koulutie yleensä sinne toiselle asteelle asti niin kuin kestää. Eli silloin ei jää niitä koulupudokkaita, jos he saa ajoissa sen tuen, mikä on. Eli toivon, että se otetaan huomioon sitten. Sitten oli tuo liikenneväyläasia ja hienosti siinä oli nostettu esille sivukylän asukkaatkin. Mutta haluaisin vielä nostaa ja toivoisin, että myös tarkastuslautakunta ottaa joskus kantaa siihen meidän erityisväestö, joka ei kulje välttämättä omin jaloin, vaan on pyörätuolissa tai rollaattoreilla. Ja heillä on ollut myös erittäin huono talavi. Ei ole pystynyt kyllä kauheasti liikkumaan. Ja sitten myös kun tehdään näitä kevyen liikenteen väyliä, niin on erittäin tärkeää pitää huoli siitä, että ne on esteettömiä. Ja nyt on muutama kohta, olen huomannut pyörällä liikkuessa, että siellä ei ihan täysin esteetöntä ole se liikkuminen. Ja ne, joilla ei ole avustajaa niin kuin siinä pyörätuolissa, niin pystyykö he käymään esimerkiksi kaupassa. Ja, että haluaisin, että tämmöisiä asioita myös otettaa selville, että kuinka paljon se vaikuttaa. Tämä on nyt minun kututuntumaa, mutta että olisi hyvä, jos sitä otettaisiin esille ja selvitettäisiin tätä, että kuinka paljon se vaikuttaa liikkumiseen, koska se on myös semmoinen ennaltaehkäisevä teko siinä, että ihmiset pysyvät liikuntakykyisenä, kun he pääsevät liikkumaan. Ja olikohan mulla... Joo. Itse asiassa siinä ne oli. Kiitoksia. Kiitos. Ja sitten valtuutettu Ryökki. Kiitoksia tarkastuslautakunnalle ja puheenjohtajalle jämäkästä esittelystä ja jämäkästä anekdoottikertomuksesta. En lähde toistamaan sitä, mitä Juha kävi läpi tuossa ja mitä edelliset puhujat ovat kertoneet tästä vuoden 2019 arvioinnista. Ja siellähän tuli selkeät evästykset meille tästä päivästä eteenpäin, mitä meillä pitää täytyä tehdä ja jopa jotain ottaa opiksikin. No kolme nostoa nostan tuosta. Ensinnä se positiivinen asia, mikä Juhakin nosti esille, oli tämä jätehuollon tilanne. Tämä on aivan huikea tilanne, että tänä päivänä 92% pudotteen taloudesta on tässä jätehuollon piirissä. Siitä on reipas 20 vuotta, kun meillä oli 20 sivukylän kaatopaikkaa vielä Pudasjärvellä. Ja silloin vietiin kaatopaikkaa ihan kaikki. Ja oli silloin tuolla teknisessä lautakunnassa, kun niitä lakkautettiin, niin kaikki, mitään ei kierrätetty. Siellä oli lääkkeet, öljyt, sopat, televisiot, pesukoneet, kaikki oli siellä kaatopaikalla. Ja tänä päivänä lähes kaikki kierrätetty. Aika pieni määrä, mitä enää tulee sitä sekajattelua, jonka ne karilassiautot ja vimeiden keräämässä. Tämä on semmoinen asia, joka kannattaisi kyllä kuntalaisille ja pudasjärveläisille talouksillekin ihan kiitoksena osoittaa. Ja kiertokaaren rooli on tässä nyt viimeisen 5 vuoden aikana ollut merkittävä, että se on tuonut jämäkkyyttä tämän tiedottamiseen sitten talouksille päin. Sitten tämä koulutustaso. Totta kai se on tärkeää meille, että meillä on oma ammattioppilaitos. Ja että ne meidän nuoret siellä kävisi myös ammattikoulu ja ammatin. Mutta kun meillä ikäluokat pienenee, ja tietty taso on, millä hinnalla se meidän järjestäjä sitä koulutusta järjestää. Se tulevaisuuden haaste meillä on entistä huolestuttavaa. Johtuu siitä, että meillä nyt lähtee tulevan vuoden aikana vastaanottokeskuksesta tulleet oppilaat pois sieltä. Eli taas meitä häviää se osa tulopohjasta sinne ammattioppilaitokseen. Ja taas kaupungin rahoitusrooli tulee vahvistumaan, että me pystytään sitä koulutusta sillä järjestämään. Nämä on niitä isoja asioita, joita muutoksia meillä tapahtuu, joita me ei välttämättä aina niissä tilanteissa, kun meitä joku taho ollaan viemässä pois, niin ymmärrä sitä kokonaisuutta.
Eli tämä ammattioppilaitos tällä hetkellä, niin se on pitkä penni, minkä se on saanut meidän vastaanottokeskuksen opiskelijoiden kautta. Sitten tämä liikenneväylä. Me ollaan totuttu, että se mitä tarkastuslautakunta arviointikertomukseen kirjoittaa, niin on painavaa ja arvioitua tietoa. Onko nämä mittarit ja nämä laatuasiat, niin koska tämä teksti on aika jämäkästi kirjoitettu, että sivukylien teiden kunnossapito ei ole ollut kaikilta osin asianmukaista ja laatukriteerit ei ole täytetty. Koskettaako tämä huomio näihin teihin, joissa kaupungilla ja palveluntuottajalla on tämä kunnossapitosopimus, vaan koskettaako tämä myös ELY-keskuksen ylläpitämiä teitä? Siihen saat vastata. Ja onko tarkastuslautakunnalla sitten faktaa sieltä, että mikä on se kriteeri ollut, jolla niitä sopimuksia on tehty? Koska se on ihan totta, että siellä nämä tiet on eri puolilla pitäjää eri tasoisia. Mutta tämä teksti on niin painava teksti, että tämähän vaatii myös jatkotoimenpiteitä tästä eteenpäin. Kiitoksia, ei muuta. Kiitoksia. Ei meillä nyt ihan sitä tietoa ole, että kenen teitä ne on, mutta mun mielestä ne on pitää lähellä kuin käy liikennöitävässä. Kaikilla kaikki tiet. Ja sitten merkitys, niin kuin sanoin, että nykyässä tietoista. Tiettyihin suuntiin, kun lähettää, niin ei ole ajettavissa. Ja suuri osa nyt on kuollut ihan sen takia kuollut. Tai että tämä päivystys on siirtynyt Kuusamoon. Sieltä ei anneta käskyä, ajossa lähtien liikenteeseen. Voin sen verran sanoa, että kun mies asuu paikkakuntana täällä, niin silloin autot aina lähtee ajassa. Se on asenne kysymys. Ihmisesti kusomalaiset ei välttämättä mennä. Mutta ennen ole ihan läheskään kelevollisissa kunnossa, ainakin meidän käsityksen mukaan. Niin on moni muuja sanktioita, niistä on tietyltä osin mennyt. Tarkoin harjoittiin ja päätettiin tämmöiseen ratkaisuun. Näin tein. Kiitos. Ja sitten valtuutettu Tihinen Antti. Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Haluan myös lausua kiitokseni tarkastuslautakunnan puheenjohtajalle ja sen jäsenille erinomaisesta työstä. Ja tässä on asiaa kuultioinut ja kuunnellut tällä puheenvuoroja, niin kyllä minä varmaan voin tiivistää omalta kohdaltani ainakin ne tunnot kolmeen sanaan. Eli se, että miten me suunnitellaan omaa toimintaa, miten me pyritään sitä parantamaan päätöksenten valmistelussa ja sitten talousnäkökulmat huomioon ottaen, niin mä luulen, että sieltä löytyy semmoiset lääkkeet, kun tässä elvyttämisestä on puhuttu. Kaupunginjohtaja heitteli vähän sitä korttia pöydällä ja en tiedä, mistä me rahoitus siihen saadaan, mutta se leikkauspuoli, niin siellä on semmoisia asioita, niin kuin Suvi nosti esille just tämä lasten polku sinne nuoren kautta sinne aikuisen elämään ja siitä ammattiin, niin siellä voi hyvinkin pienellä säästöllä väärässä paikassa tehdä hyvinkin suuren vahinko, että niitä vaikutusarviointeja varmaan joudutaan kahtamaan hyvinkin tarkoin. Meille tulee vaikeita asioita, ettei palvelu rakenteta ynnä muita, niin kyllä se on se suunnittelu, valmistelu ja sitten siihen hyvään päätös. Niin näillä me punaisemmin vielä nostetaan. Kyllä se vaatii pikkusen meiltä kaikilta ja vaatii pikkusen niitä seuraavilta kuntavaalien ehdokkailta, että ei aleta sitten helikopterilakkaan ehdokkailta, että ne sitten tulee täällä päin toteuttaa. Kiitoksia tästä. Kiitoksia ja päätän keskustelun. Kiitos puheenjohtaja. Mennään sitten tarkastusvaltakunnan esitykseen. Tarkastusvaltakunta esittää, että valtuusto
1. Merkitsee arviointikertomuksen tietoonsa saatetuksi ja 2. Antaa kaupunginhallitukselle valmisteltavaksi tarkastusvaltakunnan arviointikertomuksessa suosittamat havainnot lokakuun loppuun mennessä. Ja hyväksytään esityksen mukaisesti. Pykälä 5 on lopuksi. Ja sitten mennään pykälään 6. Tilinpäätös ja vastuuvapaus vuodelle 2019. Ja Oulun kaarto oli Vuorisen Annon Teamsin kautta ja vastaa tarvittaessa kysymyksiin. Ja tarkastuslautakunnan puheenjohtaja, minä aloitan. Joo, muutama sana, arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut, tilinpäätöksestä 19. Meillä käytännössä, niin kuin tässä on todettu, niin talouden osalta haasteita siinä on riittänyt. Toki niin on käynyt 19 vuodelta, että 3/4 Manner-Suomen kunnasta teki viime vuonna negatiivisen tuloksen, Pudasjärvi oli yksi niistä. Tässähän on tietenkin tämmöisellä 3,5 miljoonan euron miinusmerkkisellä tuloksella, ja kun siihen lisätään nämä aikaisempien vuosien tilanteet ja tämän vuoden tilanne, niin ollaan tähän tilanteeseen ajautumassa, mihin tässä on keskustelussa viitattu, että se ylijäämä, mitä taseeseen aikaisemmin oli kertynyt, on hyvin todennäköisesti nyt sitten 20 vuoden tilinpäätöksen jälkeen vuoden päästä taas tässä samassa tilanteessa ollaan, että tilinpäätöstä käsitellään, niin syöty, eli ollaan puskuri käytetty ja selvä, että asioita täytyy saada menemään eri suuntaan. Menoja täytyy pystyä karsimaan ja tulopuolta täytyy arvioida sitten toisella tavalla kuin ehkä nyt tähän mennessä on arvioitu. Toki meidän verotuksen puolella on sekä tuloveroprosentin osalta että kiinteistöveroprosentin osalta mahdollisuuksia korotuksiin, koska ne on vielä tähän mennessä olleet hyvin maltillisia. Ja esimerkiksi Oulun kaaren kuntien joukossa ihan selkeästi ollaan siellä muiden kuntien alapuolella ja olisi mahdollisuus korotuksia tehdä meidän palveluun. Verkolla siten, miten sitä on kehitetty ja investointeja on laitettu, niin tämmöinen arviointi varmaan joudutaan sen tulopuolenkin osalta nyt sitten osana tätä talouden tasapainotusta tätä tekemään. Mutta jos viime vuotta nyt vielä sitten tarkastelee joidenkin asioiden osalta, niin meillä tämä verotulokertymä, niin kuin tarkastusvaliokunta oli arvioinut, oli selkeästi alempi kuin kun oli tavoitteena ja ajatuksena talousarviossa 19. Ja siihen kun lisätään sitten vielä nämä sote-puolen kulujen ylitykset ja siellä mukana palkkahaita, niin se oli niin kertakorvaus, niin alako se kokonaiskuva siitä sitten muodostumaan. Eikä tietenkään voi unohtaa sellaista pysyvää vielä aika pitkään meidän talouteen vaikuttavaa kokonaiserää, eli nämä kiinteistöt poistuvat tai poistuneet kiinteistöt, jotka aiheuttaa lisäkuluja ja rasittaa kaupungin taloutta ja tietenkin teknisen puolen osalta aiheuttaa haasteita päästä sitten niihin talouden tavoitteisiin, mitä siellä on asetettu. Mutta kokonaisuushan meillä 19 tilinpäätöksessä kuitenkin näyttäytyy tätä taloustilannetta lukuun ottamatta ihan kohtuullisena, että palvelut on edelleen kehittynyt ja tuossa myöhemmin on henkilöstötilinpäätös käsitteellä, niin henkilöstöasioissakin ollaan menty vuosi vuodelta positiiviseen suuntaan ja meillä on edelleen kaupungilla paljon semmoisia vahvuuksia, voimavaroja, joita yhdessä eri toimijoiden, ennen kaikkea nyt tuon yrityselämän kanssa pystytään kehittämään ja vahvistamaan ja viemään eteenpäin. Vaikka on paljon tätä talouden osalta tämmöistä synkkää näkymää, niin tuo tilinpäätös viime vuodelta, kun kuluva toimintavuosi, kaikki ne poikkeuslakeineen, koronineen, tulvauhkineen osoittaa, niin kyllä meillä on paljon niitä vahvuuksia, joihin nojaten ja joita vahvistaen me pystytään kuitenkin sitten
jatkossa toimintaa kehittämään ja edelleen viemään siihen suuntaan, että täällä Pudasjärvellä on hyvä asua ja elää. Talous on sellainen asia, joka tietenkin sitä toimintaa pitkälle määrittää ja niitä kehittämismahdollisuuksia, myös niitä investointimahdollisuuksia, mitä kaupungilla on. Eli talouden kuntoon saattamisen kautta taas varmistetaan tulevien vuosien ja vuosikymmenten kehittymistä. Että tämähän se kokonaiskuva tässä on. Ja sen takia ei tarvitse pitkää puhetta siitä pitää, että mihin täytyy kiinnittää huomiota. Että kaikki nämä asiat, mitä tässä aikaisemmissa pykälissä on tullut ja ennen kaikkea nyt tuossa tarkastuslautakunnan arviointikertomuksessa suosituksena valtuustolle ja minkä valtuuston puheenjohtajakin tuossa totesi, että kiinnitetään huomiota nyt sitten tämänkin tilinpäätöksen vahvistamana siihen, että näitä talouden raameja saadaan siihen kuntoon, että ne on kestävämmällä pohjalla. Kiitoksia, ei mulla muuta tähän. Kiitos. Ja keskustelu alkaa. Kaupunginhallituksen puheenjohtaja Törmänen, ole hyvä. Tässä vaiheessa tullut tavaksi tuota käy vähän tuota edellistä vuotta läpi. Vuosi 2019 oli Pudasjärven kaupungissa tulevaisuuden kannalta merkittävien investointien ja investointipäätösten vuosi. Hyvän olon keskuksen investointipäätös syntyi valtuustossa toukokuussa ja rakentamaan päästiin elokuulla, niin kuin äsken muistuteltiin. Syötteen liikennejärjestelyt ja lumiareena valmistuivat avattavaksi kuluneelle tammikaudelle. Pudasjärven vuokrataloyhtiön hirsikerrostalon ja kehitysvammaisten asumispalvelun tarvitsevan investoinnin suunnittelu saatiin viime vuoden aikana toteutettua. Elinkeinopalveluiden toteuttamisessa Pudasjärven kehitys Oy kautta on päästy yritysten kanssa konkreettiseen yhteistyöhön. Verotulojen kasvattaminen on oleellinen osa kuntatalouden hoitoa ja siksi kaupunki on panostanut erityisesti yritysneuvontaan ja yrittäjien toivomien tilaisuuksien ja koulutusten järjestämiseen. Juuri valmistunut Suomen yrittäjien julkaisema kuntabarometri osoittaa, että Pudasjärven kaupunki on tehnyt oikeita ratkaisuja. Työtä vielä kuitenkin riittää esimerkiksi kunnan tekemien hankintojen avaamisessa myös pienille yrittäjille tarjottavaksi. Näin saadaan kaupungin ostopalvelut paremmin tukemaan tämän alueen elinvoimaa. Kaupungin oma palvelutuotanto pysyi budjetissa teknisen hieman ylittäessä ja hyvinvointi- ja sivistystoiminnan alittaessa budjettinsa. Toimintatuottojen kasvu paikkasi hyvin toimintakulujen kasvua budjetoituun nähden. Alijäämä 3,5 miljoonaa syntyi, kun verotulot toteutuivat sen 1,3 miljoonaa arvioitua alhaisempina. Kuren alan koulu jouduttiin purkamaan ja siihen tarvittiin 750 000. Ja Olkaren kuntayhtymä tuotti 1,6 miljoonan euron alijäämän verrattuna alkuperäiseen talousarvioon. Edellisen vuoden alijäämästä viisastuneena kaupunki uudisti vuoden 2019 aikana sopimuksensa osaan Pudasjärven yksikön toiminnasta osaan kanssa. Osaan Pudasjärven yksikön talous pysyi vuonna 2019 kohtuullisen lähellä budjetoitua. Aluetta parhaiten palvelevien opintosuuntien ja koulutuksen järjestämisen kehittäminen tuottaa hyvää taloutta jatkossakin. Olunkaren kuntayhtymän omistajaohjausta on kehitetty vuoden 2019 aikana kaikkien jäsenkuntien toimesta yhdessä. Kuntayhtymän perussopimus on päivitetty ja kuntaneuvotteluprosessi on uudistettu. Tavoitteena on parempi taloudenhallinta ja tietoisuuden lisääminen jäsenkuntien taloudellisesta kantokyvystä sekä palveluiden laadullisen kehittämisen varmistaminen joustavan vuoropuhelun kautta. Kunta ja kuntayhtymä ovat kuntalaisia varten ja toimivat verovaroin. Yhteinen työnäky on kuntalaisten etu. Vuoden 2019 aikana Olukaren kuntayhtymässä toteutettiin palkkaharmonisointi ja karasintti Pudasjärven osalta taloutta 600 000 euroa. Talouden korjausliikkeiden tarpeellisuus on laajasti tiedostettu
Koronakriisi työllistäessä keväällä 2020 johtoryhmä ei ole pystynyt toteuttamaan talousohjelman valmistelua nyt kesään mennessä, mutta talouden eteen tehnyt havainnot ja toimenpiteet käydään lävitse johtoryhmän ja hallituksen yhteiskokouksessa vielä tämän viikon torstaina, niin kuin kaupunginjohtaja tuossa muistutti. Näin saadaan kevätkauden nostamat asiat ja linjatuksi syksyn valmistelua ja toimia varten. Kaupungin talousohjelman on tarpeen valmistua hyvissä ajoin ennen vuoden 2021 budjetin hyväksymistä. Oulunkaaren kuntayhtymässä on hankittu sekä Oulunkaaren että kuntien talouden tarkastelua varten konsulttipalvelua FCG Ferragon Oy:ltä. Ulkopuoliset asiantuntijat ovat pystyneet nyt kevään aikana nostamaan esiin useita säästöjä tuovia esityksiä. Omistajaohjauskokouksissa niitä on käsitelty ja esityksiä tullaan esittelemään kuntien valtuustoille heti elokuussa. Tämän viikon keskiviikon yhtymähallitukselle esitetään YT-neuvottelujen aloittamista tuotannollisiin ja taloudellisiin syihin Oulunkaarella. Taloustilanne on tiukka. Sitä se on monissa Suomen kunnissa tällä hetkellä. Kudasjärvellä säästöjä etsitään kehittävällä otteella. Pitäjän elinvoimasta ja kuntalaisten kannalta riittävästä palvelutasosta ei voida tinkiä. Jokainen kivi on kuitenkin käännettävä, sillä pienistä puroista saamme kootuksi merkittävän muutoksen talouteen. Kiitos. Ja en näe enää pyydettyjä puheenvuoroja. Valtuutettu Vainio, aina. Taitaa kuulua ihan hyvin. Minä sen verran palaan tuohon tarkastuskertomukseen, että kun siinä oli näitä yksityiskohtaisia lukuja, niin se tarkoitushan on niillä se, että sitten ne tulevat päätökset perustuisivat tietoon, eikä semmoiseen mustatuntuun ajatukseen. Ja sitten tuosta palveluista sanon, kun Soitu sanoi, että kaikista palveluista, niin kuin siellä luki tarkastuskertomuksessa, niin se uhkakuvahan on se, että me joudutaan leikkaamaan niistä palveluista, jotka eivät ole millään tavalla välttämättömiä. Pakollisista lakisääteisistä tietenkin pidetään kiinni aina. Sitten tästä koulutustasosta, niin mehän ollaan sellainen lähettävä kunta, että täältä nuoret muuttaa tuossa noin 20-vuotiaana, ehkä vähän ylikin siitä, niin tuonne muualle ja sitten palaavat tuossa yli 50-vuotiaana. Eli semmoinen on meidän ikärakenne. Että meidän yli 50-vuotiaiden määrä kasvaa ja sitten se väli siitä 20-50 vuotta, niin siinä on se heikkous. Ja tarkennan vielä sitä lukua tästä, että kun meillä on näitä perusasteen koulutukseen jääneitä asukkaita paljon tässä pitäjässä, niin sehän tarkoittaa sitä, että meiltä lähtee muualle työvoimaa ja tänne jää sitten sitä, joka ei jostakin syystä halua kouluttautua tai sitten on muuten kykenemätön työelämä. Tästä tilinpäätöksestä, niin mulla on semmoinen kysymys, no oikeastaan se ei ole kysymyskään. Siis tämä budjettihan silloin 2018 hyväksyttiin semmoisissa ajatuksissa, että tapahtuu taloudessa jotakin ihmeellistä. 2017 vuoden luvut jo osoitti, että tämä budjettiperus oli pienempi, niin herää kysymys, että laadittiinko tahallaan tämmöinen budjetti, joka ei voi pitää. 2017 vuoden budjetti oli jo, siellä oli jo enempi menoja esimerkiksi palkkakustannuksissa ja tässä. 2018 budjetti hyväksyttiin pienempänä. Ja se nyt sitten toteutui kuitenkin suurempana. Eli menot olivat todelliset. Oulunkaarelle minä haluaisin sitten esittää kysymyksen, kun Anu Vuorinen on ilmeisesti siellä, että onko mitenkään mahdollista saada asiakaskohtaisia kustannuksia sote-palveluista. Että nythän meillä on asukaskohtaisia kustannuksia, jotka jo osoittaa, että esimerkiksi tämä ympärivuorokautinen asuminen, eli hoiva on edullisempaa Pudasjärvellä kuin kotihoiva, kotiin vietävä hoiva. Ja näillä minä haen sitä, että niin kun
näitä rakenteellisia uudistuksia voidaan tehdä taloudellisesti ja silti täyttää ne velvoitteet, mitä laki niille antaa ikäihmistenkin huomioista. Niin että onko mahdollista saada sitten näitä asiakaskohtaisia kustannuksia erilaisista sote-palveluista? Anu, ole hyvä ja vastata. Kuuluuko? Kyllä kuuluu. Kiitos puheenjohtajalle. Tervehdys sinne. Kyllä on mahdollista saada ja ymmärsin näin, että olette myös saaneet käyttöön tuon Omukaaren tilinpäätöksen yhteydessä laaditun toiminnan arvioinnin. Se ei ole pikkuisen kaipuu sieltä, niin lähdettekö hetkeksi sulkemaan mikrofonia sieltä? Elikkä tosiaan tuossa toiminnan arvioinnin yhteydessä on se horisontti. Kooste, josta löytyy sitten sekä asiakas- että asukaskohtaisia tietoja. Kaikilta osin niiden saaminen ei ole niin kuin välttämättä mahdollista, koska meidän järjestelmä ei automaattisesti seuraa yksilötason tietoa, vaan osittain se on käsityötä, mutta tosiaan osin saadaan järjestelmästä, jos on jokin tieto sellainen, mitä siitä horisonttiyhteenvedosta ei automaattisesti löydy, niin meille päin voi laittaa viestiä, niin katsotaan, että onko tieto mahdollista saada. Kiitoksia Anna. Ja en näe enää pyydettyjä puheenvuoroja, eli päätän keskustelun. Ja tarkastusvaltakunnan esitys. Valtuusto päättää 1. Tilintarkastuskertomus ei sisällä kuntalain 125 pykälässä tarkoitettuja tilivelvollisiin kohdennettuja muistutuksia. 2. Tilintarkastuskertomus merkitään tiedoksi. 3. Tilinpäätös tilikaudelta 1.1.–31.12.2019 hyväksytään. Ja 4. Kaupungin hallintoa ja taloutta hoitaneille toimielinten jäsenille ja tehtäväalueen johtaville viranhaltijoille myönnetään vastuuvapaus tilikaudelta 1.1.–31.12.2019. Keskustelu päätösesityksestä alkaa ja hyväksytään esityksen mukaisesti. Ja pykälä 7. Talousarvio muutos, talousarviolainan lisätarve ja kaupunginjohtajan laina. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, tässä pykälässä on kyse nyt siitä, että niin kuin tuohon asian valmistelun yhteyteen tuohon ensimmäisen pykälän kohtaan, missä on tästä kuntarahoitukselle tehdystä kuntatodistusohjelman limitin nostosta päätettykin aikaisemmin kaupunginhallituksessa, niin tässä pykälässä on kyse tosiaan siitä, että nyt tarkoitus on saada teiltä lupa nostaa lisää talousarviolainaa siten, että me pystytään selviytymään näistä toisaalta koronan aiheuttamista verotulomenetyksistä ja siitä notkahuksista, mikä tälle vuodelle tulee. Toisaalta siitä, että Oulunkaaren soteen ylitys, joka tuossa tilinpäätöksessä 2015 oli sen 1,6 miljoonaa euroa, on nyt laskutettu tämän vuoden puolella, eli se on kassavaikutus tälle vuodelle. Ja toisaalta sitten siitä, että voidaan tuohon nostettuun kuntatodistusohjelmaan vähän reagoida sitten sillä mahdollisella sellaisella ylijäävällä osuudella tästä talousarviolainasta, mikä aikaisemmin mainitsemiin kustannuksiin ei kuulu. Eli ollaan arvioitu, että nyt tässä haetaan nostolupaa tälle 5 miljoonalle, joka nyt näyttää tämän hetken tietojen valossa, mikäli uutta korona-aaltoa tulee tai uutta pysähdystä talouteen ja yhteiskunnan toimintaan, vaan että päästään sitten esimerkiksi syksyä, talvea kohti menemään enemmän normaali toiminnalla ja yritykset toimii ja matkailuyritykset toimii ja näin päin pois, niin ja ihmiset liikkuu.
niin tämä 5 miljoonaa euroa pitäisi kyllä sitten riittää. Tällä lailla arvioitiin ja hallituksessa saatiin me viranhaltijat hallitukselta ohjeistus, kun keskusteltiin tästä lainan määrästä ja siitä, että paljonko sitä nyt haetaan sitä lisälainaa, niin tämmöisillä ohjeistuksilla, että arvioidaan, että tähän ei tarvitsisi välttämättä tänä vuonna palata ja että tällä osaltaan pystytään sitten tuota lyhytaikaista lainaa muuttaa pitempiaikaiseksi, koska lainaa se on samalla lailla tuo kuntatodistus juttukin, kun sitä on kassan tilkitsemiseen nyt jouduttu tässä poikkeuksellisessa tilanteessa käyttämään. Tämä antaa vähän sitten enemmän pelivaraa ja liikkumavaraa. Mutta tämmöinen tilanne nyt tässä on edessä ja tuossa on sitten pykälässä tarkemmin selostettu sitä, että miten se meidän lainan kannan osalta tarkoittaa. Ja edelleen toki lyhennetään lainoja merkittävällä summalla tänäkin vuonna ja tulevina vuosina, että näitä tarkoitus on ohjelman mukaisesti maksaa, ja kyllähän rahoituslaitokset sen pitää huolen, että niitä myös maksetaan. Eli tämmöinen valmistelu tähän pohjalle, ja toivotaan valtuustolta myönteistä suhtautumista, koska on vaikea nähdä muuta kuviota sitten, että millä näitä velvoitteita hoidetaan. Kiitoksia, ja keskustelu alkaa. Valtuutettu Veivo. Kiitoksia puheenjohtaja. Olen tämän laina, 5 miljoonan lainatalon kannalla ehdottomasti, eli sitä tarkoitan, kun kysyn seuraavaa. Eli kun aina puhutaan kunnasta ja verrataan meitä toisiin samanlaisiin kuntiin, ja tiedän kyllä sen, että koko Suomenmaan kunnat on livissä tämän koronan, ja olivat jo aikaisemminkin takia, niin onko nyt teillä tietoa seijalla kaupunginjohtajalla, niin siitä, että miten tässä muissa samantyyppisissä kunnissa, päästäänkö vitosilla, mutta pitääkö olla enemmän? Kiitos puheenjohtaja. Arvoisat valtuutetut, minä kysyn tarkennuksena, mitä Sointu äskettäin tuolta kysyi, eli tarkoititko sinä, että päästäänkö lisää lainan määrässä vitosella vai mihin? Kyllä, että onko tätä tämmöistä tutkimusta, mistä tullut mukaan? No, en ole sillä tavalla seurannut, että mitä muut kunnat ovat esittäneet lainan lisämäärärahaan kasvattamista. Tiedän, että joissakin kunnissa on yli tämän 5 miljoonan ja sitten taas, mutta että sillä tavalla, että olisin niin kuin systemaattisesti seurannut ja tilastoinut, niin semmoista tietoa mulla ei ole. Mutta niin siltä näyttää, että aika monet kunnat joutuvat tekemään vastaavia esityksiä ja lainamääriä kasvattamaan, joka on todella valitettavaa. Kiitos ja keskustelu jatkuu. En näe pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu päättyy. Mennään kaupunginhallituksen esitykseen. Valtuusto hyväksyy tämän vuoden talousarvion 5 miljoonan euron lisäyksen talousarviolainasummaan. Keskustelu päätösesityksestä alkaa ja päättyy. Hyväksytään esityksen mukaisesti. Ja pykälä 8. Sidonnaisuusilmoitukset vuonna 2019. Tähän tulee sen verran ainakin paperiversion korjausta, että tuossa lopussa siinä on kaupunginhallituksen esitys ja siinä pitäisi olla tarkastuslautakunnan esitys, eli semmoinen korjaus. Ja haluatko tarkastuslautakunnan puheenjohtaja? Käytätkö tässä puheenjohtaja? Joo, kiitos. Puheenjohtaja, sidonnaisuusrekisterin ylläpitohan on tarkastuslautakunnan tehtävä ja huolehtia siitä, että se on ajan tasalla. Ja meillä se valtuutettuja ja valiokuntien jäsenen osalta on suurin piirtein ajan tasalla, mutta on siinä 12 vai 14 pyyntöä, jotka koskevat ympäristölautakunnan jäseniin sidonnaisuusilmoituksia, jotka ovat Utajärveltä, Vaalasta, Tiistä ja Simosta, ja missä niitä ympäristölautakunnan jäseniä onkaan. He eivät ole tehneet sitä
ilmoitusta pyynnöistä huolimatta, mutta heille lähetetään jälleen kerran pyyntö ilmoittaa sidonnaisuuksista. Pudasjärvi on isäntäkuntana tässä. Meidän velvollisuus on se huolehtia. Ei muuta. Kiitoksia. Ja keskustelu alkaa. Mennään pyydettyjä puheenvuoroja, päätän keskustelua. Ja mennään tarkastuslautakunnan esitykseen. Valtuusto merkitsee asian tietonsa saatetuksi ja hyväksytään esityksen mukaisesti. Ja pykälä 8 on loppuun käsitelty. Ja sitten pykälä 9. Henkilöstöraportin 2019 hyväksyminen ja kaupunginjohtaja tätä vähän avaa. Ja meillä on sitten henkilöstöpäällikkö eli Puhtamäen Heli täällä vastaamassa tarvittaessa kysymyksiä. Ole hyvä. Puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, meillä henkilöstöraporttia käsiteltiin hallituksessa, käytiin tosi hyvä keskustelu siitä, että miten, mihin suuntaan henkilöstöasiat kaupungilla on kehittynyt ja sieltä löydettiin monenlaisia positiivisia asioita ja ehkä nyt tietenkin semmoinen aika perinteinen, mitä seurataan, kun katsotaan henkilöstöraporttia, on tämä sairauslomapäivien määrä, joka ei tietenkään koko totuutta kerro, mutta kertoo sen, että mikä on tavallaan sen mittarin osalta se kehityssuunta. Ja meillähän on kokonaiskuva on näyttäytynyt Pudasjärvellä myönteisenä ja tämä kun suhteutetaan sitten vielä vähän tämän meidän henkilöstön ikärakenteeseen, niin tämä on erityisen hyvä tilanne, että meillä kuitenkin sairauslomapäivien määrä on kuntakeskiarvoja alapuolella ja tällä ikärakenteella, niin näinkin alhainen on tosi positiivinen hyvä asia ja sieltä tietenkin semmoisia joitakin nostoja, jos haluaa ottaa esiin, niin pitkäaikaisten sairauspoissaolojen määrät on vähentynyt jonkun verran, oli nyt sitten lisäystä noissa 19 vuoden puolella noissa lyhyissä sairauspoissaoloissa, niin kuin tarkastuslautakunnan puheenjohtaja taisi sen kertoakin, niin 18 oli semmoinen hyvä vuosi niidenkin osalta. Ja näyttäytyi sitten kokonaismäärässäänkin niin päin, että 18 oli aavistuksen parempi kuin 19 vuosi. Mutta sitten semmoisia muita huomioita, niin seurataan tietenkin henkilöstön hyvinvoinnin tilaa ja järjestetään kyselyjä. Ja nytkin on kysely tässä tulossa ja pystytään seuraamaan tilannetta. Aikaisemmin edellinen kysely, kun toteutettiin, niin mitään semmoista isoa hälyttävää siellä ei noussut esille. Oikeastaan aika tyypillinen Pudasjärven henkilöstöön liittyvä semmoinen kehittämisen kohde, niin liittyy työn kuormittavuuteen. Eli aika monessa työyksikössä henkilöstö kokee, että sitä työtä on pikkusen liikaa ja ihan semmoinen niin kuin hyvä optimaalinen tilanne sen suhteen ei ole, mutta semmoisia muita nostoja ei hirveästi, että mehän ollaan tehty yhteistyössä porukalla henkilöstöä ja luottamushenkilöiden kanssa paljon Pudasjärvellä töitä näiden sisäilma-asioiden ratkaisemiseksi ja se tilannehan meillä on kehittynyt koko ajan parempaan suuntaan ja ollaan varmasti yksi esimerkki kunta siitä, että on varmasti reagoitu niihin sisäilmaisia kysymyksiin, mitä on työyksikössä noussut. Ja sitten kun talouteen tullaan, niin uskon, että toiminnan tehokkuuden, pysyvyyden ja koulutuksen ja koulutustason noston ja henkilöstöresurssien kehittämisen näkökulmasta hyvin myönteinen asia on myös se, että meillä määräaikaisuuksia on nyt vähemmän ja on päästy vakinaistaa henkilöstöä. Se on aina sellainen suunta, johon pitää työnantajalla pyrkiä. Ja edelleen talouden näkökulmasta sellainen mahdollisuus, joka on hyödynnettävissä ja josta tässä nyt on hallituksenkin kanssa keskusteltu, kun on näitä asioita eteen tullut. Eli henkilöstö, kun eri syistä tulee vaihtuvuutta, niin aina voi arvioida sitten virkojen toimien täyttämistä ja sen tarpeellisuutta. Ja eläköityminen on tietenkin meillä edelleen sellainen asia, jota voidaan hyödyntää, kun näitä muutoksia tulee tässä lähivuosina. Se on sellainen asia, joka on nähtävä sekä haasteena, mutta että myös mahdollisuutena.
ei oikeastaan muuta, että aika samankaltaisia huomioita kuin varmasti aikaisempina vuosina, mutta oikeaan suuntaan on menty ja me ollaan saatu myös sitten näitä kehittämisrahoja. Työsuojelurahasto on lähtenyt rahoittamaan meidän toimintaa, sitten on erilaisia muita EU-hankkeita ja tällaisia, joissa tehdään muun muassa muiden kuntien kanssa yhteistyötä ja kehitetään henkilöstöresursseja ja niitä haasteita, mitä työpaikoilla on koettu, niin näidenkin kautta. Ja koko henkilöstö on mukana ja varmasti oikeaan suuntaan mennään ja pystytään muun muassa sitten henkilöstötoimikunnassa käsittelemään nopeasti niitä tarpeita, mitä tulee esille. Ja meillä on siellä hyvä henki kyllä henkilöstön kanssa keskustella ja kehittää asioita ja vie niitä eteenpäin. Että oikein myönteisessä valossa näyttäytyy tämä asia. Ja ihan vielä loppuun se huomio, että 18 vuonna valmisteltu ja 19 vuoden alusta voimaan tullut organisaation muutos, jossa kehittämistoimi sulatettiin osaksi hallintotointa ja sitten erilaisia vastuita ja muun muassa näihin elinkeinojen kehittämiseen liittyviä asioita, niin säädeltiin sitten uudestaan hallintosäännössä ja näissä yhteistyökuvioissa, niin se on näyttäytynyt niin kuin henkilöstön näkökulmasta, että sieltä ei ole tullut mitään semmoista notkahusta tai negatiivista, vaan että ehkä päinvastoin, että sekin näyttää onnistuneelta muutokselta, että kun katselee noita raportilukuja ja tilastoja, niin taidettiin tehdä ihan oikeita toimia siinäkin kohtaa. Kiitos, mukavaa kuultua. Avaan keskustelun. Valtuutettu Veino. Kiitoksia, puheenjohtaja. On ihan pakko kiittää näin Heliä ja hänen kompaniansa tämän henkilöstöraportin laatimisesta. Se on melkein yhtä mukavaa luettavaa, mutta ei niin pelottavaa kuin tämä edellinen raportti, eli tämä tarkastuslautakunnan raportti. Eli tarkoittaa sitä, että tässä raportissa on tuotu hirveän laajasti ja rehellisesti ja reilusti työntekijöitä ja sitä kautta tulee kuntalaisten palautetta, että miten meitä johdetaan, mitä meille tarjotaan, mikä meillä menee hyvin, mikä on korjaamisen paikka. Eli kiitokset teille siitä. Ja sitten mulle tulee sellainen viehkeä ajatus mieleen, että tämä tarkastuskertomus, henkilöstöraportti ja sitten nämä talousarvioraportti. Nämähän kulkee käsi kädessä. Jos meillä on rahaa, niin meillä voi henkilöstö huonosti ja ei siellä tarkastuslautakunnankaan auta muuta kuin moittia meitä ja päinvastoin. Eli tarkastuslautakunnan raportti on hyvä, jos meillä on sopivasti käytetty talousasiat ja henkilöstökunnossa. Ymmärrätte varmasti tämän triangelin, mikä menee. Mutta kiitoksia. Tämä on hyvä raportti. Tämä on hyvä lukea meidän kaikkien ja seurata näitä lukuja vertailla toisiin vuosiin. Koska niin kuin kaupunginjohtaja sanoo, henkilöstö vaihtuu, johtajat vaihtuu, hallinnon uudistuksia tulee pienempiä, nyt tuli tämä isompi. Kaikki tämä vaikuttaa tähän. Niin pysytään vähän niin kuin asiassa, kun ilman tulevaisuutta ei ole historiaa, näin sanotaan. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Väyrynen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Ymmärsinkö nyt väärin tämän sairauspoissaolot lyhyiden sairauspoissaolojen osalta, kun tuossa arviointikertomuksessa oli kirjattuna näin, että nämä ovat lisääntyneet merkittävästi. Poissaolopäiviä oli yhteensä 718, kun edellisenä vuonna oli 416. Lisäksi oli kirjattuna, että sijaiskulut ja sairastajan palkkamenot on yhteensä 709 000 näiltä sairauspäiväajoilta. Eli tämä, että on parempaa suuntaaminen näissä, niin kyllä mulle nyt tästä arviointikertomuksesta aivan erilainen kuva. Kiitoksia. Kiitos. Vastaako kaupunginjohtaja? Mitä Heli vastaa? No niin, Heli, olepa sinä. No niin, eli arviointikertomuksen luvut on oikein. Eli ne on kasvanut merkittävästi verrattuna 2018, jolloin niitä lyhyitä sairauslomakertoja oli 416 ja nyt oli 718.
Sijaiskuluja kun lasketaan, niin katsotaan sitä, että mikä on sairauspoissaolojen kustannukset, eli ihmisten palkathan siellä yleensä on. Mutta sitten kun nämä on nämä sairauslomat ollut sellaisilla aloilla, eli se on tuolla opetuspuolella ja varhaiskasvatuksessa ja tekniseltä sitten ruokapuolella, että missä niitä nyt on näitä lyhyitä sairauspoissaoloja ollut sitten, niin, ne on sellaisia aloja, missä tarvitaan yleensä aina sijaisia. Eli silloin pitäisi katsoa niitä sijaiskulujakin. Eli sekä sairauspoissaolojen kuluja, palkat ja sitten sijaiskulut. Mutta toki tässä ne täytyy ottaa huomioon sitten, että ne on kirjattu oikeille tileille. Kiitos. Ja valtuutettu Vainio. Kuuluukohan? Tässä lomapalkka velassa. Ei kuulu. Kuuluuko nyt? Lomapalkkavelka. Se on kasvanut edellisestä vuodesta ja sitä edellisestä vuodesta. Selitätkö lyhyesti? Joo. Tämä oli hyvä kysymys myös tarkastuslautakunnassa aina valtuutettu Vainiolta. Eli meillähän nyt tälle vuodelle sitten on lomapalkkavelka kasvanut, koska kiky on poistunut. Eli ennen oli huhtikuun 2018 mennessä. Niin, 30% oli lomarahan osuus ja nyt se on 50%. Eli sitten se kasvu. No niin, ja olisiko vielä kysymyksiä? En näe puheenvuoropyyntöjä. Kiitos, eli päätän keskustelua. Mennään kaupunginhallituksen esitykseen. Valtuusto merkitsee asian tietoonsa saavutuksi. Pykälä 9 on loppuun käsitelty. Ja mennään pykälään 10, käyttösuunnitelman toteutuminen vuonna 2019. Kaupunginjohtaja. Tämä ei ole tähän, jos teillä on kysyttävää, niin voi vastata. Olisiko kysymyksiä? Ei ole. Eli mennään kaupunginhallituksen esitykseen. Valtuusto merkitsee toiminta-alueittain käyttösuunnitelman toteutumisen tietoonsa saatetuksi. Pykälä 10 on loppuun käsitelty. Ja sitten pykälä 11. Kuntalaisaloite. Tasa-arvoinen ruokatuki Pudasjärven koululaisille. Onko kaupunginjohtaja tähän? Eli mennään kaupunginhallituksen esitykseen. Valtuusto merkitsee asian tietoonsa saatetuksi. Ja hyväksytään esityksen mukaisesti. Pykälä 11 on loppuun käsitelty. Ja pykälä 12. Kuntalaisaloitteet vuonna 2019. Kaupunginjohtaja. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut. Tässä kohtaa nämä tiedoksi ja nämä toimenpiteet esitetään tähän, mitä pykälässä kerrotaan. Nyt en muista, hallintojohtaja voi täsmentää, että oliko tässä pykälässä, kuten ehkä seuraavassa valtuustoaloitteita koskevassa pykälässä, näitä päivämääriä, paikkansa pitävyyteen koskevia korjauksia ei tainnut olla jo. Eli nämä on siltä osin ok. Ei oikeastaan muuta, että tämä ehkä enemmänkin, niin jos haluatte kysyä näistä aloitteista ja näiden käsittelytilanteesta, niin voidaan sitten viranhaltijat vastata. Kiitoksia. Eli kysymyksiä tai kommentteja voisi esittää nyt. En näe pyydettyjä puheenvuoroja, eli keskustelu päättyy ja mennään kaupunginhallituksen esitykseen. Valtuusto merkitsee asian tietoonsa saatetuksi. Hyväksytään esityksen mukaisesti ja pykälä 12 on loppuun käsitelty. Ja pykälä 13. Valtuustoaloitteet vuonna 2019. Kaupunginjohtaja. Puheenjohtaja, valtuutettu, tässä kohtaa tosiaan tuo huomio
että siellä oli joitakin semmoisia päivämääriä, että esityslistalla, jossa oli diaariin merkitty sen asian käsittelypäivämäärä, eikä se valtuuston kokouspäivämäärä, milloin se aloite oli jätetty, niin toimivasti se jäsen muutellut ja korjannut joitakin päivämääriä, että jos ne tuntuu, että ne hämmentää. Samoin oli kyselyä tuosta hinkukuntakuviosta, eli tässä kohtaa tämän valtuustoaloitteen tilanne on sellainen, että se on, hallitus on päättänyt perustaa työryhmän, jossa tätä asiaa jatkovalmistellaan, ja sen jälkeen, kun on se valmistelu valmista ja sinne niitä asioita koottu, mitä ne Pudasjärven näkökulmasta voisi ne kriteerit ja asiat siihen liittyen olla, niin asia tulee teille valtuustoon erikseen käsiteltäväksi. Ei ole päätetty missään mitään tavoitteita tai asioita vielä, vaan se on työryhmän työn valmistelussa. Eli semmoinen täsmennys tähän. No niin, ja keskustelu alkaa ja valtuutettu Koivula. Kiitoksia puheenjohtaja. Ei kuulu oikein. Kuuluuko? Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Sainkin juuri tuossa kaupunginjohtajalle tämän vastauksen tähän, koska siellä hinkukunta kohdalla oli kunta on valtuuston päätöksellä sitoutunut tavoittelemaan koko alueessa kasvihuonepäästöjen vähentämistä 80% vuoden 2007 tasosta vuoteen 2030 mennessä. Tätä olisin juuri kysynyt, että missä tämä on päätetty ja milloin. Kiitoksia. Kiitos, eli kannasta tulossa päätöksentekoon ja valtuutettu Vainio. Ja, no niin, nyt se kuuluu. Tätä valtuustoaloitetta, joka on 10-vuotinen lapsirahaa ja siinä on näitä allekirjoittajia, niin siihen haluaisin huomauttaa, että tämä lapsiraha-aloite käsiteltiin mielestäni vain menolisäyksenä ja turhana haaveiluna, vaikka siinä on aito halu toteuttaa tavoitetta väkimäärän kasvattamiseen. Tulopuolta ei otettu lainkaan huomioon vain tämä menolisäys. Eli jos yksi lapsi antaisi perheelle 500 euron tuen, jonka voi käyttää paikkakunnan palveluihin, niin se veisi 10 vuodessa 5000 euroa, 20 10000 euroa. Tavoitteena on aloitteessa, että perhe on kirjoilla Pudasjärvellä ja tuo kaupungin kassaan tuloja arviolta 7000 euroa viime vuoden tilinpäätöksen perusteella. Eli tämä 7000 euroa olisi 4000 euroa valtionosuuksia ja 3000 euroa verotuloja. Ja huomattakoon se, että se on yhdeltä hengeltä, eli 70000 euroa 10 vuodessa. Jos perheessä on kaksi aikuista tulossa, ja se on 140000 euroa 10 vuodessa. Vielä kun perheen vanhempi käy hyväpalkkaisessa työssä Oulussa, niin verotulojen osuus kasvaa, mikä on erityisen tärkeää Pudasjärven taloudelle. Pitää muistaa, että meidän tämä verotulotaso on aika alhainen. Että jokainen työssäkäyvä nostaa sitä. Palvelujen osalta tällä väestökehityksellä tuumosta ei tule olemaan päivähoidon eikä koulujen puolella. Niinpä esitän, että aloite lapsirahasta palautetaan uudelleen käsiteltäväksi. Kiitos. Kiitos ja valtuutettu Tihinen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Omasta puolestani haluan sanoa sen, että poliitikon tärkeä ominaisuus on oikeus muuttaa kantansa, mikäli uusi tieto kumoaa vanha. Ja nukaalla tässä nyt on silloin käynyt, ja haluankin kilmoittaa, että minä erkkaan tästä aloitteesta. Aloitteessa, kun se tehtiin, niin se osui oivalliseen paikkaan. Se on käynyt valiokunnat läpi, on hallituksessa käynyt monta kertaa. Se on herättänyt tosi paljon meidän keskustelua siitä, että miten me pystyttäisiin tukemaan paikallisia lapsia ja lapsiperheitä. Mutta näkisin itse kuitenkin parempana vaihtoehtona sen, että jos meillä on niin sanottua ylimääräistä rahaa, mitä käyttää, niin vahvistetaan niiden lapsiperheiden palveluita sillä rahalla, että ennen aikaa on ollut niin sanottu kotipalvelu, nyt se Oulun kartta on taas osittain tullut, niin nimenomaan semmoisiin palveluihin käytetty raha, niin sillä on todellisia vaikutuksia sitten siihen perheen ja sen lapsen elämään. Ja parhaimmassa tapauksessa saatetaan ehkäistä
pitkiä ja raskaita sosiaalipalvelun kierteitä semmoisella toiminnalla. Näillä sanoilla niin irtaannut tästä aloitteesta. Kiitoksia ja valtuutettu Väyrynen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kainalla oli tässä hyviä perusteluita tämän lapsiraha-aloitteen osalta. Ja kyllä minä kannatan tätä esitystä, myöskin se tulopuoli ja muut mahdollisuudet täytyy perkata tarkoituksenmukaisesti uudestaan läpi ja katsotaan sitten, mikä on se lopputulema. Mutta kannatan vain esitystä. Kiitos. Kiitoksia. Käytän itse tässä välissä tuota puheenvuoron. Olen ollut myös allekirjoittamassa tätä aloitetta ja kuitenkin samoilla perusteilla kuin valtuutettu Tiihinen, että on käynyt valiokunnat ja muut tuota läpi ja itsekin erkanen tästä ihan sen takia, että tuota, joskus pitää voida myös peruuttaa takaisinpäin, ja varsinkin jos enemmistö on ja valiokunnat sen kahtonut. Itse näkisin kyllä järkevämpänä, että tuota, tehtäisiin uusi aloite, missä vähän voisi muuttaa sitä ajatusta ja tarkempia laskelmia, mutta tuota, näin olisi sanonut, on kuitenkin itse jättänyt tästä pois. Ja onko vielä puheenvuoropyyntöjä? Eli valtuutettu Kouva. Kiitoksia puheenjohtaja. Minä kyllä nyt vedoan meihin kaikkiin valtuutettuihin, että vaikka vaalivuosi on tulossa, niin ei tehtäisi nyt semmoisia aloitteita, jotka lisäävät ja meidän menoja ja ylläpitokustannuksia, koska nyt on tässä puhuttu taloudesta aika vakaasti ja kovasti ja meille ei vain on rahaa olla, niin pantaisi miettimään, että niin hyviä aloitteita kuin saattaisi ollakin, mutta ei ainakaan lähdettäisi tällä tavalla hirveän paljon poliitikkoon tekemään menoja lisääviä aloitteita. Kiitoksia. Valtuutettu Vainio, tuotko kirjallisena esityksesi? Ole hyvä. Tässä keskustelussa on jossakin määrin sotkettu paikalliset palvelut ja sitten se, että me tähdään väkiluvun lisäämiseen. Eli tässä niin kun lähtökohta jossakin kyselyissä, valiokunnan käsittelyssäkin oli se, että kun me annetaan lapsille jo tämä lapsiraha, tämä stipendin kaltainen raha, ja sitten kysytään perheiltä, että oletteko te tyytyväisiä näihin palveluihin, mitä meillä täällä on. Olemme tyytyväisiä, emme halua mitään uutta. Mutta eihän tämä tähtää siihen, vaan siihen, että tänne tulisi perheitä esimerkiksi Oulun seudulta. Nythän tilanne on se, että meiltä käy töissä, eli meillä käy töissä perheiden vanhempia tuolta Oulun seudulta. Ja he vievät ne verorahat sinne Ouluun ja maksavat tuloistaan sinne. Tosin myös palvelut käyttävät siellä. Niin tässä aloitteessahan on idea se, että nämä perheet muuttaisivat tänne Pudasjärvelle asumaan. Nimenomaan työikäiset perheet, joilla on lapsia. Ja nyt tämä koronavirus on tuonut mukanaan semmoisen uuden ilmiön. Eli ihmiset haluaa asua haja-asutusalueilla kaupungin lähellä. Meillä on alueita tuossa läntisessä osassa Pudasjärveä, Kipinäjää ja Hedekkilää. Ja ne alueet, jotka houkuttelee ihmisiä sieltä Oulun seudulta tänne puolelle asumaan, kunhan siellä on vaan hyvää tonttimaata. Tiedän, että meno ei kehuta tästä Puhoksella tai Sarakylässä, mutta pitää ajatella se kokonaisuus. Kun ne ihmiset, jotka muuttaa asumaan vaikka Kipinään, niin nehän tuovat ne verorahat tänne Pudasjärven kaupunkiin, ja se tulo eduksi meille kaikille pudasjärveläisille. Ja tästä tässä on kysymys, että me saadaan tänne lisää näkkää. Kiitos. Ja valtuutettu Väyrynen. Kiitos puheenjohtaja. Tästä poikkeasti pikkusen vielä tästä, täällä oli kaikki samassa, eli tämä Hinku kunnaksi liittyminen niin kaupunginjohtajana, että tässä ei olla
liittymässä tai päättämässä liittymisestä, mutta kyllä tämä esittelytekstin perusteella niin tässä herkästi on saatavilla sellainen kuva, ja minä sitten esittäisin, että tähän pöytäkirjaan selvityksen vuoksi lisätään, että emme ole liittymässä tässä kokouksessa tällä paikalla tähän henkilökuntaan. Kiitos. Kaupunginjohtaja, kommentoitko sinä tässä? Arvoisa puheenjohtaja, niin ehkä tuommoista lisäystä ihan noin muotoiltuna on vähän tämän valmistelupohjalta niin kuin haasteellista lisätä, että emme ole liittymässä. Valmistelemme muuten vaan, mutta emme ole liittymässä, vaan että ehkä niin kuin juuri näin, että tässä kokouksessa ei tehdä päätöstä siitä henkokuntaan liittymisestä, vaan että tulee päätettäväksi. Semmoinen lisäys on voi olla ihan paikalla. Laitetaan se lisäys. Niin, että liittymisestä henkokunnaksi päätetään myöhemmin kaupunginvaltuustossa. Valtuutettu Tihinen. Valtuutettu Vainiolla, niin hyviä pointteja oli tuossa, että Pudasjärven houkuttelevuutta meillä on syytä parantaa, mutta on siihen muitakin keinoja, entä niin sanotusti helikopterirahoitus. Ja kyllä se monille perheille, mitä on sutellut jo yksi vuottaakin kanssa, niin sanoo, että silloin kun se koko elämän härteli oli päällä, niin kyllä siihen olisi tarvinnut tukea, että se meinasi niin kaatua ihan kunnolla niskaan se koko systeemi, ja siinä ei muutama satainen olisi paljon luovuttanut, mutta on niitä muitakin konsteja. Nostaa Pudasjärven lapsiperhemaankoa, ja meidän koulu on jo täällä, että mun melkoisen huomioon saanut, että katsotaan nyt pitkän ne konstit, mutta minä en tuommoista helikopterin rahoitusta tällä hetkellä on valmis kannattaa. Kiitos, ja en näe enää pyydä valtuutettu Väyrynen. Hetkinen. Kiitos puheenjohtaja. Ja toteankin tässä, että kannatan Vainion esitystä nimenomaan sen takia, että siellä selvitetään myöskin se tulopuoli. Me ei olla toteuttamassa vielä mitään, vaan se selvitys tehdään loppuun asti ja perusteellisemmin. Tämä oli esityksenä. Kiitos. Kiitos. Tuotko valtuutettu Vainio kirjallisena esityksen? Päätän keskustelun ja keskustelun aikana on valtuutettu Vainion esittämänä ja valtuutettu Väyrysen kannattamana tullut vastaesitys, joka kuuluu. Esitän, että aloite lapsirahasta palautetaan uudelleen käsiteltäväksi valiokuntiin. Ja tässä on pohjana kaupunginhallituksen esitys, että valtuusto merkitsee aloitteita koskevan käsittelyn selostukset tiedoksi ja toteaa valtuustoaloitteen loppuun käsiteltäväksi. Ja me käydään silloin nimenhuutoon äänestys ja kaupungin hallituksen esitys on jaa ja valtuutettu Vainion esitys on ei. Vielä tarkistaa hallintojohtajalta, menikö oikein. Eli nimenhuutoäänestys hallintojohtaja oli hyvä. Tosiaan kaupunginhallituksen esitys oli jaa ja vastaesitys, eli valtuutettu Vainion esitys ei. Oli hyvä. Ekdal Aune. Jaa. Anteeksi. Heikkilä Juha. Ei. Ikonen Eija ja Kelolapi Juho, Kipinä Suvi ja Koivula Marko. Ei. Kortetjärvi Paavo. Jaa. Kouva Jorma. Jaa.
Puukaservi Tuula. Ei. Kelkejä Mari. Jaa. Lantto Maria. Jaa. Oinaspanoma Eero. Jaa. Parkkisiniemi Hilkka. Jaa. Riekki Vesa. Jaa. Ronkainen Onerva. Jaa. Soronen Paula. Ei. Talalla Reijo. Jaa. Tihinen Antti. Jaa. Tihinen Paavo. Jaa. Tykkyläinen Kari. Jaa. Törmänen Anni Inkeri. Jaa. Vainio Taina. Veivo Sointu. Jaa. Vähäkoukus Timo. Jaa. Väyrynen Mirka. Ei. Seppänen Kauko. Jaa. Nivala Kaisa. Jaa. Seitsemän ei ääntä ja 20 jaa ääntä. Kiitoksia. Eli päätösesitykseksi tulee kaupunginhallituksen esitys. Valtuusto merkitsee aloitteita koskevan käsittelyselostuksen tiedoksi ja toteaa valtuustoaloitteet loppuun käsittelyksi. Pykälä 13 on loppuun käsitelty. Pykälä 14. Muut mahdolliset kiireellisenä käsiteltävät asiat. Valtuutettu Kipinen. Joo. Minulla ei muuta kiireellistä asiaa ole, kun minä tällainen ystävyydellä ja rakkaudella teille valtuutetut ja viranomaiset haluaisin sanoa, että tämä koulu on kengätön koulu, jossa pitäisi olla suojat kengissä, kun olette täällä, tai sitten ilman kenkiä. Ja toinen on myös se, niin kuin en tiedä, en ole nähnyt vielä kenttä, mutta ajattelin myös sanoa se, että koulualue on myös savuton, myös ilta-aikaan ja aikuisilta. Ja jos tämmöistä tapahtuisi oppilaiden keskellä, niin he saisivat aika isot sanktiot. Niin haluan siis, en nyt todellakin haluan tämän ystävyydellä sanoa, mutta minä haluaisin, että me valtuutetut ja viranomaiset olemme meidän lapsille ja nuorille hyvä esimerkki, miten sääntöjä noudatetaan ja miten käyttäydytään eri paikoissa. Tämän halusin tuoda nyt teille esille. Kiitos. Niin, arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut oikeastaan tähän täsmennyksenä, tai sitten minä olen tippunut kärryiltä, eli aikanaan kun tämän koulun rakentamista päätettiin, niin näin päätettiin, että on kengätön koulu ja joko kenkien suojat sukkasiltaan tai erilliset sisäkengät. Ja muun muassa minulla on tämmöiset vakikengät, joita aina kuljetan mukana ja laitan ne tänne jalkamutuun hirsikampukselle. Eli aivan totta, tämmöiset säännöt on olemassa ja niitä olisi hyvä noudattaa. Ja uskon, että suurin osa on noudattanut myös tästä porukasta. Kiitos. Valtuutettu Kipinä oli tärkeä asia. Seuraava kello tosiaan, kun tänne, jos kokoustetaan, niin pitää muistaa tämä. Ei tosiaan, ei myöskään itselläni tullut huomattua tuo asia. Olisiko muita asioita? Ei ole, eli päätän pykälän 14. Arvon valtuutetut ja kokousta seuraavat, kiitoksia hyvästä ja vilkkaasta keskustelusta ja toivotaan hyvää kesää kaikille. Kokous on päättynyt.